Aiheena meillä on tänään tota, äh, Jalmafin uusi haastattelupodcast Jotain Jotain ja äh, vieraana on Esko Valtoja, joka on jokaisen alan asiantuntija ja se mikä tämä, no vaan kuvausteksti. Mitä jos? Toisessa jaksossa vieraana avaruustähtitieteen emeritusprofessori Esku Valtoja. Päätyykö ihmiset Marsiin? Mitä mieltä Elon Muskista? Mistä hyvä elämä koostuu? Miten valita oma urapulku? Miksi asiat ovat nyt paremmin kuin ennen? Miten parantaa omaa medialukutaitoaan? Miltä elämä näyttää 20 vuoden päästä? Miten voimme lisätä tasa-arvoa maailmassa? Just asioita, mitä mä kysyisin avaruustähtitieteen professorilta. Öö, ja tämä on toteutettu että yhteistyössä Speakers Forumin kanssa, ei anneta sillä mainospuhetta. Mutta tota, innolla odotaan, että mitä täällä pöhistään mahdollisesti tota, tähtä, avaruustähtitieteen emeritusprofessorin kanssa. Ja mä oon laittanut valmiiksi tämän toista 1.25 nopeudella, että ehkä me pärjätään sen kanssa paremmin. Hei, tervetuloa Ahei. uuden Mitä jos jakson pariin. Mä oon Jalmari Karvinen ja tämä podi on toteutettu yhteistyössä Speakers Forumin kanssa. Tänään vieraana on tähtitieteen emeritusprofessori Esko Valta ja tervetuloa. Kiitos. Tänään viimeksi luin NASAn Artemis-projektissa. Tässä hankkeessa on kyse siitä, että halutaan lähettää ihmisiä ensin kuuhun ja sitten Marsiin. Mitä mieltä saat tästä hankkeesta? Pitääkö meidän mennä kuuhun ja mahdollisesti myöhemmin. Päädytäänkö me Marsiin? No, kyllä meidän ilman muuta pitää. Siitä mä olen kyllä sangen epä, että onko se tosiaan NASA, joka meidät sinne vie ainakaan ensimmäisenä. Että tuntuu, mä luotan kyllä enemmän kiinalaisiin tai Elon Muskiin tai jotakin sitten kolmanteen. Onhan sinne muutkin yrittämässä. Että NASAlla ei ole niin kauhean hyvä, hyvä ollut tämmöisissä asioissa tämä edistyminen. On tehnyt hyviä projekteja, tieteellisiä projekteja ja muita, mutta koska ne on täysin sidoksissa Yhdysvaltojen politiikkaan ja me kaikki tiedetään, kuinka nopeasti se voi mennä päälailleen, niin no pidetään peukkuja, mutta en odottaisi. Tässä mä en toki tiedä, että miksei kiinalaisissa olisi sidoksissa kiinalaiseen politiikkaan, tai miksi Elon Muskin tapauksessa ei olisi sidoksissa siihen tuota rahoituspuoleen, mutta toki voidaan sanoa, että mä joku tietty semmoinen historia, että siitä voidaan katsoa, että asiat ei tunnu menevän, mutta en tiedä, vähän vähän kritiikkiä. Plus Elon Muskin projektihan toimii aika paljon niin rahalla Yhdysvaltojen tota, erilaisilla avustuksilla myös, että ei se ole täysin yksityisohalla toimiva projekti. Liikoja. Mutta se, että meidän täytyy mennä niin maailman kaikki, että senhän sanoi jo, ennen kuin meillä oli ensimmäistäkään rakettia, joka maan pinnalta irtosi ilotutusrakettia korkeammalle, niin 1800-luvun lopulla venäläinen visionääri Konstantin Tsiolkovski sanoi, että maapallo on ihmisen kehto, mutta ihan kukaan jää kehtoonsa koko iäkseen. Ja mun mielestä se tiivistää edelleenkin kaiken. Miksi me mennään avaruuteen? Because it is there. Ja sitten on kaikenlaista hyötyä ja huvia myös. Sä oot, mä luin, että sä oot veikannut, että me ei päästäisi Marsiin vuoteen 2030 mennessä. Mihin tämä veikkaus perustuu? Tai tässä oli kyse jostain. Äh, kerro, kerro vähän Joo, tota, tämä on kyllä vedonlyönti, joka mä toivon häviävän, mutta pahasti pelkään, että en häviä. Eli äh, tämä meni sillä lailla, me oltiin, onko se kuusi vuotta sitten Borderssa yhdellä, yhdellä välittämällä puhekeikalla, ja siellä sitten tapasin vanhan tuttavan Jari Mäkisen, joka on varmaan edelleenkin Suomen ykkönen näissä, kun puhutaan näistä avaruusasioista ja muista, sillä se vähän väliä vilahtelee uutisissakin. Ja Jari oli hirveän innoissa Elon Muskista ja muusta, ja oli sitä mieltä, että kyllä se Elon vie meidät vuoteen 2030 mennessä Marsiin, ja mä olin sitä mieltä, että äiti sinne menee. Ja sitten me lyötiin herrasministerin tavoin siitä vetoa, mä Jari väitti, että vuoteen 2030 mennessä, ja kun Bordossa oltiin, niin se oli sitten... Se oli sitten parasta bordollaista punaviiniä pullo, ei mitään tämmöisiä sitten jotakin 50 euron roskaa. Ja niin kuin sanottu, kyllä mä edelleenkin yhä enemmän ja enemmän pelkään, että mä voitan tämän vedon. Mä itse veikkaisin ehkä jotakin 2040 voisi alkaa olemaan semmoinen realistinen realistisin aikaisin. Okei, mihin tämä perustuu, koska tuostakin vedonlyönnistä on nyt jo muutamia vuosia, nyt on ainakin näyttää sieltä että on menty eteenpäin, mutta että 2040 mm -hmm. sinnekin on jo niin paljon aikaa, että eikö mukaan aikaisemmin? No ehkä, ehkä mä pettynyt realisti, koska mä olin just ylioppilaksi tultua, 1969, 69, mä katselin heinäkuussa miljardin muun ihmisen tavoin, kun ihminen laskeutui kuun päälle ensimmäisen kerran, ja silloin oli suunnilleen jokainen asiantuntija, ja tavallinen ihminenkin ajatteli, että parikymmenen vuoden päästä meillä on kuussa siirtokuntia, ja turistireisut kuuhun ja marsiin, Silloin kun mä eläkkeelle ehdin joskus, niin on ihan rutiinia siihen tyyliin, kuin Kubrick avaruusseikkailu 2001 esitteli. Ja kun niin ei käynyt, muuten oli suuri, on ollut suurta menestystä esimerkiksi tähtitieteen ympäristön, kaukokartoituksen, sääennusteiden, GPS, kaikki nämä. Suurempi menestys kuin kukaan osasi arvata tämä avaruus, avaruuden hyödyntäminen, mutta tämä ihmisen niin sanottu avaruuden valloitus, se niin on aika pitkälle nyykähtänyt. Ja ehkä mä siksi olen pessimistinen, että ei se vieläkään, ei se ole sillä lailla ykkösprioriteetti, että kyllä se sieltä joskus tulee, mutta ei siinä vauhdissa, kun olisi mahdollista ja mitä sitten tämmöinen vanha skifi-hörhö toivoisi. Niin, mutta mistä? Tuo, tässä on myös hyvä kysymys, että niin kuin, miksi ihminen pitää saada sinne tai siis mitä se ikään kuin auttaa mitään tieteellisessä mielessä. Et, toki jos se auttaa, että jos siellä on hyvä olla se ihminen, mutta vaan se, että sen saa sinne, niin on mun mielestä vähän kysymysmerkki käyttää niin massiivisia määriä resursseja. Että jos sinne pystyy saamaan robotin tai mikä tahansa nyt se tota, tehtävän tarkoitus on, niin miksi sen pitää olla ihminen? ihminen... No mitä, no mitä painojutuissa, <laughs> että onko se niinku välttämättä painavempi tai kevyempi, mutta ainakin sillä tyhmempi monessa mielessä, jos tota, vertaa johonkin tota, muuhun tutkasysteemiin tai muuhun, että se on vähän niin kuin palikkana siellä. Nämä taas näitä toki asioita, että koska se voidaan saada sinne, se on siistiä, että ihminen on siellä, niin sit se on niin semmoinen asia, mikä pitää, pitää vaan tehdä, mutta tota, mä voin ainakin hyvin sympata sitä, että jos se prioriteetti tosiaan ei ole saada ihmistä sinne avaruuteen. Mitäkään se jo, Sä sanoit, että se ei ole prioriteettina, mutta mikä sitten menee sitä edelleen, että lähetetään ihmisiä? Onko se just se tutkimus ja kaikki muu, mihin sitä rahaa Kyllä se on, pitää? että sanotaan, että ihminen, jos tulee joku yllättävä tilanne, niin silloin tietenkin ihmistä ei sitä mikään tekoäly eikä muu korvaa, ei täällä maanpinnalla eikä avaruudessakaan. Mutta toisaalta, jos lähetetään, halutaan vaikkapa tutkia Marsia, niin rakennetaan kunnolliset ryömiä, robotit, laitteet, niin kyllä ne tekevät sen homman, mikä ne on määrätty sinne tekemään. Paljon halvemmalla kymmenes sadasosalla siitä hinnasta, kuin mitä ihmisen lähettäminen olisi, puhutaan kuusta tai marsista. Et periaatteessa kuuhun voi lähettää luotaan, joka tekee pehmeän lasku sinne pinnalle, mitä nyt on ollut näitä pieniä, pieniä yritelmiä, Intia, Israel, mä en niitä kaikkia muistakaan. Me puhutaan siellä kymmenistä miljoonista. Hmm. Ja taas ihmisen lähettämisen ruvetaan puhun kymmenistä miljardeista sitten, että me saadaan ne uutestaan kuuhun. Niin se ihmisen ei oikein näissä asioissa ole kovinkaan kaksinen. Niin ehkä se sitten just, että se vaatii, sanoit, että sä et välttämättä luota just siihen NASA, mutta se vaatii just tällaisen visionäärin, kuten nyt vaikka Elon Musk. Mitä mieltä sä oot SpaceXstä ja tästä? Visio. Hei, ihmiset voisivat olla Marsissa. Vau, wow, mahtavaa. Mistä me voitaisiin saada synnytettyä lisää visionäärejä, jotka on sillä, että ne voi ajatella vaan, että ihminen voisi olla Marsissa. Meillä on näitä visioita ollut aika paljon skifikirjailijoissa niin kuin aikoja sitten, ennen kuin Elon Musk on syntynyt. Mä en, mä en ihan ymmärrä. Siinä äh, olisi mietittävä niin rahoituksen keräämistä, niin rahoituksen voi hoitaa julkisyhteisöllinen puoli, jonka se on hoitanut myös Maskin tapauksessa. Äh, ja sitten se, että niin kun, et, mitkä ne intressit on, niin ne, on, ne saattaa olla erilaisia kuin mitkä on semmoiset yhteisölliset intressit. Koska tietenkin, jos joku yksityinen toimija lähettää jotain tai tekee jonkun asian kanssa, niin siitä pitää tulla liikevoittoa, ja liikevoitto on pakko mitata rahassa. Mikä tahansa tutkimustulos tai muu, mitä voidaan selvittää, mikä olisi ihmiskunnalle äärimmäisen tärkeä, niin jos ei se tuota rahaa, niin se, sille ihan vitu sama, ei sillä ei ole mitään väliä sitten, koska jos se tuota liikevoittoa, niin se on ihan samaksi mitään väliä sillä asialla. Asia voi myös ajatella näin, että esimerkiksi jos mietitään, vaikka tämä on nyt aika vähän iso hyppäys toiseen aiheeseen, mutta ää, miksi Amazonin sademetsiä vaan tuhotaan hirveät määrät, vaikka ne on tärkeitä, koska niistä ei saa liikevoittoa aivan äärimmäisen yksinkertainen vastaus siihen asiaan. Jos siitä saisi liikevoittoa, että niitä ei tuhottaisi, niin niitä ei tuhottaisi. Niin samalla logiikalla tulee menee myös, jos sä sidot sen siihen liikevoittoon. Jos sä sidot, niin sit se ei ole. Toki ne intressit voisit olla samalla tavalla, jos mietitään aikoinaan avaruusmatkailukilpailuja tämmöistä, niin julkisyhteisöllisessä rahoituksessa se intressi on aika vahvasti olla, niin kuin voittaa Neuvostoliitto tai Neuvostoliiton voittaa Yhdysvallat siinä kilpailussa, niin se oli se intressi. Ja tietenkin myös julkisyhteisöllisellä puolella se intressi voi olla äh, ei ihmiskuntaa niin sanotusti hyödyttävä. Mutta tota, tämä on just semmoinen, että, että, toki jos ne sattuu menee yhteen, eli siis se, saatava hyöty siitä. Voittomielessä on sama, mikä myös hyödyttää ihmiskuntaa. Mutta se, mitä aina kaikki tekki pro ja kaikki muut sekottaa, kun keskenään, on se, että ne aina sanoo, että kaikki, mikä hyödyttää liikevoitollisesti, on automaattisesti ja täsmälleen sama asia kuin se, että se hyödyttää ihmiskuntaa, mikä ei vaan pidä paikkaansa loogisessa mielessä. Ja, mutta, tota, jo. No, Ilon maski. tarvitaanko me tällaisia visionäärejä? Kyllä me tarvitaan. Me aina tarvittu, että eihän se... Sanotaan, että mä en tiedä, onko mikään komitea koskaan saanut suunniteltua mitään järkevää. Kyllä se on joku pioneeri, joku visionääri, katsotaan ihan mitä tahansa täällä maailmassa. Ei me, ää, koska tulevaisuus on avoin niin mä aina yritetään suunnitella sitä. Jokaisella firmalla, jolla mä käyn puhumassa, on oma tulevaisuuden visionsa, skenaarionsa vuodelle 2030 yleensä nykyisin. Jos ne on oikein vision jäädä, ne katsoo jopa vuoteen 2050, mutta kukaan ei pohdi vuotta 2500 tai edes vuotta 2100, missä silloin voitaisiin olla, mitä silloin tehdään, millaiset teknologiat, haasteet, ratkaisut meillä silloin on käytössä. Oli kyse sitten ihan vaikkapa niinkin kuolettavan arkisesta ja kuolettavan tärkeästä asiasta kuin ilmastonmuutos. Me ei niin kuin kollektiivisesti osata oikein tämmöisiä suunnitelmia ja visioita tehdä. Siihen me tarvitaan just semmoisia puolihulluja tyyppejä, niin kuin Elon Musk esimerkiksi. Tai sinällään pidä paikkansa, koska äh, se on liiketoiminnallisesti, sä oot idiootti, jos sä teet joku tämmöisen suunnitelman, mikä hyödyttää 2500-2300. Kaikki yritykset toimii kvartaalilogiikalla. Mutta jos sä pystyt äh, sitten saamaan ihmiset uskomaan, että jos siinä kvartaalilogiikka systeemin sisällä siitä tai jotain hyötyä rahoittajille tai muuta, niin sitten se toimii. Tai sitten se on joku semmoinen asia tietenkin, mikä niin sit myöhemmin toimii, siis sillain, totta kai, mutta sul pitää olla rahoituspohjaa siinä vuonna, niissä kuukausina. Ja ne, jotka sijoittaa siihen, niin ne pitää luottaa siihen, että se itse viesti itsessään on semmoinen, mihin, ihmiset luottaa, että se tulee jossain vaiheessa tuottaa jotain. Ja mitä tulee avaruusmatkailuun, niin se, mihin luotetaan, on se, että rikkaat ihmiset voi pitää hupimatkoja sinne. On se, mitä halutaan siitä. Ja muistaakseni, Virginilla oli muistaakseni, tällä yhtiöllä, mikä ikinä se tyyppi olikaan, enää muista sen australialaisen tyypin nimeä, niin muistaakseni niillä oli myös samanlainen projektiidea, mutta mä en itse tiedä, mitä sille tällä hetkellä kuuluu. Mutta se, että miten se jo sillä, että ne pystyy näkemään, ja jos ne pystyy luottaa siihen viestiin, että heitä on sellainen asia, mikä kyllä tulee tapahtuu ennen 2050, niin sitten siihen voidaan sijoittaa. Ja sittenhän myös, niin jos me katsotaan kaikki alustataloushommia, niin kuin Uber ja tämän tyylisiä asioita, niin nehän on hirveän tappiollisia, mutta ymmärretään, että tulevaisuudessa oleva asia tulee sitten olemaan semmoinen, mikä tuottaa rahaa itsessään. Mutta tota, mä en ehkä puhuisi visionääreistä siinä tilanteessa, jos se visio on ollut kirkkaana olemassa jo aikakausia sitten. <laughs> että tota, se, se ei oikein mene yhteen sen kanssa, mutta mut sillä sillähän yksinkertaiset syyt, miksi yritykset ei tee niin pitkiä suunnitelmia, koska ei siinä ole mitään järkeä tehdä niitä. Paitsi sitten tietenkin siinä mielessä, että jos se jotenkin liittyy siihen, että meidän nykyiset toiminnat ja muut on investointeja tähän kymmenenvuotiseen juttuun. Että jos nyt ajatellaan vaikka muuttuvaa maailmaa öljyn ja kaiken tämmöisen suhteen, niin tietenkin öljyteollisuuden yritykset ja muut yrittää ottaa kaikki mahdollinen raha fossiilista tällä hetkellä, mutta totta kai niiden pitää Investoida siihen aikaan, kun eli on paljon kalliimpaa ja siihen aikaan, kun mahdollisesti erilaiset regulaatiot ja muut vaatii niitä ää, tuottamaan energiaa jollain, jollain muilla keinoin, niin se pitää aloittaa etuajassa. Mutta sitten, raho, mutta sitten jos rahoittajat ei luottaisi niihin investointeihin tai muuhun, niin se kaatuisi ennen kuin se pystyy elämään siihen asti, että se pystyy toteuttamaan ne asiat, jolloin se ei tekisi sitä, jos näin olisi oikeasti se tilanne. Hullujahan nekin oli Tsiolkovski, Goddard, Obart Saksassa, joka alkoi haaveilemaan, että voitaisiin raketeilla päästä avaruuteen. Hmm. Goddardin ensimmäinen raketti päästö 15 metrin korkeuteen. Yeah. Ja siitä se lähti parikymmentä vuotta myöhemmin, niin meillä oli jo sitten saksalaisten V2, jotka ei tietenkään ollut hyvä idea, mutta siitä sitten mentiin sinne avaruuteen. Ja ei se tapahtunut sillä lailla, että joku valtio tai megayhtiö alkoi sitä suunnittelemaan, vaan kyllä siinä on niin yksi. Älkää katsoko, mitä natsitieteilijöille tapahtui ne toki sai niin kuin oikeudenmukaisen, niin oikeudenmukaisen kohtelun ja rangaistuksen kaikesta, mitä ne oli tehnyt. Jotkut maat ei vaan suoraan ottanut niitä tota, palkkalistoilla. Sittäiset pioneerit. Ja tämä sama pätee lähes kaikkeen mukaan, aletaan, aletaan, miettimään, että tarvitaan joku, joka on kyllä hullu yrittääkseen mahdotonta. Ja. Miten sellaiseksi ihmiseksi päätyy? Ja, ah. Kyllä mä luulen, että se on, niin kuin monet muutkin asiat meillä, tai lähes jokainen, mitä meillä on, luonteen piirteitä, ominaisuuksia ja muita, niin sehän on tutkitusti, että jossakin sanotaan että kolmasosa ja puolen verran on sitten niitä geenejä. Että me synnytään sillä että meillä on taipuvaisia olemaan optimistisia, pessimistisiä, luottavaisia, epäluulosia, aggressiivisia, rauhanomaisia. Se ei tietenkään meidän niin kuin, elämäämme millään tavalla määrää, koska se on vaan parhaimmillaankin se puolet. Ja niin kuin kaikessa muussakin se on, sitten, miten niitä resursseja on käyttää. Mutta kyllä mä että sen tarvitaan jonkinlaista syntymähulluutta sitten. Hmm. Koska äh, jos mä otan ihan niin kuin semmoisen konkreettisen esimerkin, kun mä sanon, että mä oon tämmöinen skivihörhö. Mä en, niin pienenä mä opettelin ihan väkisen sanakirjaa avulla englanninkiele, koska mä en kestänyt sitä, että mä olin lukenut suunnilleen kymmenen suomennettua tieteisromaania jo niin monta kertaa. Sitten mä opettelin tuolla teiniässä englannin mä pääsin lukemaan kaikkia näitä skivijuttuja. Olen edelleenkin, mulla on tuolla repussa, kun tulin tänne metrolla, siellä on yksi, yksi fantasiakirja, joka on nyt mä ajattelin, että mä ehdin tämän aikana saada tunti metrossa, niin saada sen loppuun katselen nyt syksyllä televisiosta tulee näitä, ja kaikkea sillä tulee kanssa. Tämästä on ihan väsynyttä pöhinäpuheita, jota on kuullut viimeistin 30 vuotta. Mutta mielestä siis esimerkiksi Dölösiä Kattarin kautta aika helposti selitettävissä, mistä on tietyllä tavalla kyse että, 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 jos mietitään vaikka, että mikä on meidän suora alkuoletus jostain, että miten joku asia toimii. Että jos, jos mä siellä, että tässä on rummut, niin sä oot rummut on semmoista, niitä soitetaan. Ja sitten mä siellä, että tässä on ämpäri. Okei, ämpäri on semmoinen, mihin mä laitan vettä ja teen näitä asioita. Tietyllä tavalla se, miten sä voit rikkoa sen kaavaa, se, että hei, ämpäri on asia, millä voi rummuttaa. Mä voin rummutella ämpärillä. Niin se ei ole sinällään mitenkään hirveän monimutkainen asia. Että se on vaan se, että sä ymmärrät, mikä on se konventionaalinen tapa tehdä jotain asiaa, käyttää tunnista, pystyt analysoimaan sen ja teet jotain muuta sen ulkopuolella. Tämä nyt on silleen, mitä sanotaan, että ajattelee laatikon ulkopuolella. Mutta se, mikä monet menee ohi, on siis se, että uh, kun meidän kieli on sellainen, että me representoidaan sitä niin kuin sillä kielen avulla, mä puhun vaikka ämpäristä tai mistä tahansa muusta, niin ihmistä ei osaa tunnistaa, että se on aika mielivaltainen prosessi. Niin sitten sä voit ohittaa sen kielellisen prosessin, emme tiedä ehkä ohittaa, käytät kuitenkin erilaista kieltä, mutta se voit käyttää eri perspektiivejä ja eri todellisuuden näkemiseen. Se ei ole vain laatikon ulkopuolella ajatteleminen, vaan se on laatikon ulkopuolella ajatteleminen mahdollisesti 500 erilaisesta perspektiivipositiosta ei ole vain yhtä tapaa ajatella laatikon ulkopuolella. On monia satoja, ehkä tuhansia tai miljooniakin riippuen asiasta. Ja sä voit vain analysoida nämä kaikki tavat, niin käyttää erilaisia rakenteita. Ää, yksi, siis kaikista yksinkertaisia esimerkkejä vaan siis se, että jos on vaikka joku yksi ilmiö, niin eri tieteenalat näkee sen kaikki eri tasolta jos meillä on vaikka rakkausilmiönä, niin sä voit katsoa sitä talousteorian kautta. <laughs> Se on hauska, mikä määrä inseläitä on tota, miettinyt kaikenlaisia teoriaita siitä, että miten rakkauskin toimii taloustieteen kautta. Mutta tota, sä voit katsoa Seedlinsista, sä voit katsoa, no periaatteessa matemaattisesti se on vähän sinne päin myös, Ää, sä voit katsoa sitä kemiallisena prosesseina, sä voit katsoa sitä biologisena prosesseina, sä voit katsoa psykologisena prosesseina, sä voit katsoa filosofisena prosesseina ja niin edespäin. Niin nämä kaikki muodostaa kaikenlaisia tapoja katsoa sitä eri suunnista, niin lähinnä tästä on kyse kun puhutaan hullusta neroudesta. Semmoinen ihmeellinen mystifiointi siitä hullusta neroudesta on mun mielestä täysin turhaa. Kyse on vaan se, että sä vaan katsot sitä eri perspektiivistä, mistä muut katsoo piste. Ei, ei, tarvi tehdä siitä mitään yksisarvista ihmisenä. Että et on vau, wow, mitä vittua. Me katsotaan tästä perspektiivistä, tää katsoo toista perspektiivistä. Vau, wow, helvetti, mikä nero. En mä tiedä. Sandman, paper girls tähän Game of Thronesin ja Tolkien sitten esiasteet, jos mä oon vähän kyllä epäilevä, en ole vielä ehtinyt katsomaan. Mutta siis mua kiehtoo tämmöinen, mun pienestä pitäen kiehtonut. Toisaalta sitten mun rakas vaimoni, joka on humanistitaustainen, lukee mielettömästi romaaneja. Se ei kerta kaikkiaan tajua, että miksi joku on kiinnostunut tämmöistä niin skifistä ja fantasiasta. Tai avaruudesta yleensäkään, mitä hän on kyllä ihan liian ystävällinen ja kohtelias mulle sanoakseen. Niin, tätä olisinkin miettinyt, että kun sun vaimo on taidegalleristi, sä oot tieteilijä, hän on taiteen puolelta, niin mikä merkitys taiteella on sun elämässä? Se on aina ollut ihan keskeinen, just sillä lailla, että meillä oli silloin, kun me tavattiin 30 vuotta sitten, meillä oli hyvin mielenkiintoisia alkuaikoja, koska kummallakin oli terve epäluulo toisiaan mä kohtaan. Ja vaimo oletti, että mä olen oikein, oikein semmoinen niin pelle, peloton, joka ei ole koskaan kuulukkaa, jostakin Pikassosta tai Beethovenista tai mitä tahansa. Ja mä taas oletin, että no siinä on semmoinen tyypillinen humanistikielen opettajaksi kouluttautunut ja kulttuurirahastossa työskennellyt. Mutta noi, yleisesti ottaen, niin kyllä mä oon aina ollut kiinnostunut taiteesta. Ymmärrettynä niin kulttuuri laajemminkin, josta niin lukeminen meillä on kotona vaimokassa yhteensä ehkä 10 000 kirjaa sitten, ja useimmat niistä on vielä luettujakin. Ja koko ajan tulee lisää seinät loppuun kesken, kun myöskin taululle täytyy saada tilaa. Mutta just nimenomaan niin kuin nämä kuvamataiteet ja muut, ja joka on kun mä sieltä kirjastosta kannan niitä harvoja skifikirjoja aina vaan uudestaan ja uudestaan, niin puolet reppua oli taas täynnä taidekirjoja. Mm. Siellä mä istuin ja katselin semmoista 60-luvun tekniikalla aika tuhrusia pieniä mustavalkoisiakin kuvia sitten maailman taiteista. Ja mulla oli niin selvät, selvät suosikit jo silloin. Myöhemmin kun mä pääsin maailmalle, tämmöisiä työmatkoilla, niin kun siellä oli vapaa-aikaa, mä sitä katsoin, että mikä nyt, jaha, nyt mä oon Lontoossa, mikä täällä on ne museot, galleriat, mihin pitää ensin rynnätä ja niin edelleen, että mä oon sitten vuosikymmenien mittaan onnistunut aika suuren määrän näistä maailman kulttuuriaarteista näkemään just siinä sitten, että ihan työkseni mennyt katsoa, jos on ollut vapaa-aikaa, koska sille sillä ei mahda mitään, että me ollaan kaikki idiotteja, mutta kenenkään ei tarvitse olla fakki niin, että tuijottaa vaan yhtä pientä kapeaa osaa maailmasta ja unohtaa sen kaiken muun jännän, mikä on se ulkopuolella. Tuolla ö, jossakin tuntuu oudolta kehua jenkkejä, mutta sen verran voiko, että joissakin siellä on yliopistoissa ja muissa, varsinkin näissä huippuyliopistoissa, se on suunnilleen pakollinen, että vaikka kuinka olet insinööriksi tai teoreettiseksi fyysikossa kouluttaa, että mulla täytyy olla joku tämmöinen sitten runousopinta tai jonkun muun kurssi tai maalaustaiteen historia tai käytännön opintoja tai muita, että niin kuin estämässä sitä, että ihan fakkiutuu. Joo, niin saat jossain kolumnissa, se otsikko taisi olla uteliaisuus on niin kuin ilon alku. Se taisi olla uteliaisuus tai joku vastaava ihmettely. Ehkä ihmettely. Mun mielestä se oli tosi hieno niin kuin otsikko, että ihmettely. Ehkä tuota voi kuvaa just se, että se ei pelkästään, niin kuin, että voi, vaikka voisi kuva, kuvitella, että sä oot tehnyt tiedettä, vaan tuo niin ylipäätään sellainen niin kuin avoimuus tutkimukselle ja ihmettelylle, olisi sitten taidetta tai tiedettä, niin mistä sä, mitä sä ajattelet, mistä niin kuin hyvä elämä koostuu, jos y, yksi osa-alue nyt tämä ihmettely ja ilo, niin miten, normaalit tai tavalliset voi, voi saada sellat, sellaisen niin kuin innostuksen, ihmettelyyn ja sitä kautta se vasta enemmän iloa ehkä siihen elämään. Kyllä se, se vaatii työtä. Se on just semmoinen, mikä tuntuu oudolta, että koska me ollaan, me ymmärretään, että otsa, hiessä on sun leipäsi ansaittavaa. Ehkä se enemmän nyt sitten kuvannolliset kuin kirjaamillisesti nykyaikana, kun ei tarvitse olla enää Jussin voi siellä kuokan kanssa suolla. Mutta mä ymmärrän, että täytyy tehdä työtä, että saa elantonsa, täytyy ponnistella, opiskella, vaikka se 10 000 tuntia, kuulos 000 tuntia, että opit soittaa jotenkin kelvollisesti viulua tai ymmärtää yleistä suhteellisuusteoriaa tai tulemaan, tulemaan sitten maailmanmestariksi korkeusypyssä tai mitä tahansa. Mutta se ajatus, että... Tämä Vähän silleen, että jos tarttuu aina tiettyjä kohtiin, mutta tämä on ainakin vaan semmoinen, että minulla että tulee kimmoket tarttua, Mutta se 10 000 tuntia, se on myös kaikista rasittavin tapa yrittää selittää ihmisillä, että miten tulla hyväksi jossain. Se on mun mielestä ehkä huono, yksi tosi huono asia, mikä pyörii jatkuvasti. Eli ideana siis se, että, että tota, 10 000 tunnin jälkeen sinusta tulee mestari asia. Koska se ohittaa sen, että on semmoinen asia kuin siis tota, harjoittelemisen laatu. Jos mä menen vaan aika piana äärellä ja mä vaan niin kuin, ää, sählään siellä kaikkea tai opettelen joku miljoona kertaa jonkun asian, minkä mä osaan tosi hyvin, niin se se, se, on, se mä voin tehdä sitä varmaan sata tuntia, mä en periaatteessa ole kauheasti sen parempi. Toki siinä aina pianossa on kuitenkin se, tai ylipäätään hienomotorisissa asioissa, että mitä enemmän sä teet jotain, niin toki siis esimerkiksi se nostaa sun nopeutta vähän niin kuin väkisenkin. Mutta se, se mikä sitten niinku ihmisillä huomaa, on, että ne niinku lähtee grindaamaan asioita. Että ne ajattelee, että, niinku, että jos mä vaan teen tätä paljon, varsinkin opiskelussa, joka on äärimmäisen tyhmää. Että et ihmiset tekee sitä, että joo mä luen pääasiakokeisiin, mä luen kahdeksan tuntia päivässä. Lue vaan, mutta mä saavutan sama oppimistuloksen tunnissa. Ja haluaisin sitten miettiä, että kumpi on järkevämpää, käyttää asiaan tuntia ja saada samat tulokset vai kahdeksan tuntia. Että se, se niin kuin vähän niin kuin fuck upaa ihmisten aivoja. Tämä toki liittyy myös tähän työetiikkahommaan, että kun ihmiset on niin paljon fetisoi sitä, että kuinka paljon sä käytät aikaa johonkin asioihin, kertoo sun ahkeruudesta ja sitten jotenkin ruokkii niiden omaa heikkoa itsetuntoa. Mutta mä oon kuitenkin tosi ahkerä, mä käytän tosi paljon aikaa. Joo, sä käytät paljon aikaa, mutta sä, sä, käytät sitä aikaa tosi tyhmästi, tosi mitään järkeä itsessään. Että tota, ää... Se, se on ainakin semmoinen asia, mihin mä itse pyrin kiinnittää paljon huomiota, koska mä itse tein sitä grindaamisjuttua. Se on ehkä varsinkin ADHD-ihmiselle semmoinen ehkä varmaan aika yleinenkin asia, että alkaa multitaskkeja asioita. Mutta mä vaan, niin siis tyyliin vaikka sillä tavalla, että ää, pelaa jotain peliä ja sit samalla kuuntelee jotain radio tai luentoja. Mutta sitten on paljon hyödyllisempää vaikka lähteä vaan kävelyllä ja kuunnella sitä luentoa, koska sitten jää paljon enemmän irti tai jos vaikka lukee jotain kirjaa, niin yrittää vaan lukea koko ajan sitä niin tosi nopeasti eteenpäin, mutta siitä jää massiivisen paljon enemmän päähän, jos sä luet sitä hitaasti, jos sä periaatteessa luet nopeammin, kun sä luet hitaasti, jos kyse on siis äh, faktakirjallisuudesta, että tietenkin fiktio, se ei nyt ole ihan niin sillä justi että muistat se ihan kaikki asiat, mitä siinä tapahtuu. Ei, se, se, ei ehkä ole isoin pointti fiktiokirjallisuudessa, että sä vaan siitä tarinasta. Silloin toki sä voit lukea nopeasti, jos sä haluat mutta tota, joo. meidän pitäisi tehdä työtä myöskin niin kuin vapaa aikaamme oman omia aivojemme eteen, niin se on semmoinen, joka tuntuu monista ihmisistä kovin oudolta. ja ei se ihmettelykään sitä itsestään tulee, se, niin kuin se maailmasta kiinnostuminen. Se vaatii työtä, koska kyllähän jokainen, että kyllä mäkin tiedän, kuinka sitä on sitä vaan turtana lysähtää ja mitä stelkusta tulee. Et jokaisen varsinkin niin kuin nuorena pitäisi opetella Tekee sitä työtä, ponnistelemaan sen eteen. Mitä? Puhutaan niin, lenkkeily, kuntoilu, salilla säännöllisesti käyminen okei, propanbodaminen on ihan hyvä juttu, jos se pysyy kohtuuden rajoissa, se on vaan tervettä ja jaksaa kaikkea muutakin enemmän, mutta kuinka helposti me unohdetaan sitten se aivojen podaaminen? Ei, hmm. Eihän se liikuntakaan, en, mä, en, usko, että kukaan nauttii niin kuin ensimmäistä viimeiseen hetkeen siellä vaikka salilla, kun nostaa sitä rautaa tai lähtee juoksemaan maratonia tai muuta. Hmm, itse asiassa liikunta on aivojen podaamista. <laughs> Tästä syystä e-sports-pelaajat harrastaa paljon liikuntaa, koska ne suoriutuu paljon paremmin niissä kognitiivisissa asioissa niin johdosta. Mutta mä kyllä ymmärrän, mitä tässä hakea takaa. Se, se on kovaa työtä, mutta me ymmärretään, että se kannattaa. Mutta samalla tavalla se aivobodaus, esimerkiksi jos vaikka lukemista, niin miksi me tartutaan vain siihen helpompaa? Miksi me luetaan dekkareita, vetäviä lukuromaaneita ja muita? Tai sanotaan, että miksi me luetaan pelkästään niitä? Miksi ei me rääkätä aivoja niin kuin me rääkätään kroppaa sen palkkion, sen ihmettelyn, sen paremmin toimivien aivojen, sen elämän kasvavan hauskuuden nimissä? Hmm. Ihan niin kuin konkreettisena esimerkkinä, niin Mä, alkanut, mä en ole kaunokirjallisuuden harrastaja, kun mä, mä luen sitä skifiä ja tietokirjoja, kun aina musta on, aina tieto voittaa kaunokirjallisuuden. Mutta mä oon nyt kesällä lukemaan lopultakin Proustin kadonnutta aikaa etsimässä. Eilen just sain neljännen osan loppuun. 20 sivua päivässä. Se kestää sitten, mitä joskus ensi keväänä mä saan sen urakan loppuun, jossa on vielä hankittua yhden puuttuva osa. Tämä on vaimot hyllystä lainatut kirjat, ja mä huomasin, että sillä puuttuu yksi osa. Ää, ja voi herrani, aika, että se on kauheita hommaa. Anteeksi vaan kaikki Proustin ihailijat, Oi jessus sentään. Kyllä mä oon helpottunut, kun mä sen 20 päivässä pusertanut. Mutta to... se on ihan sama, että mä oon helpottunut, kun on saanut jonkun sen päivän sitten sen kuntoilun bodauksen muun tehtyä. Tai... Mä en nyt ihan yhtään <laughs> kysy Miks, miksi lukea kirjaa, joka on paska? Tämä on mun mielestä semmoinen, mitä mä vihaan ihmisten niin kuin tavassa puhua klassikkokirjoista. Ei siellä ole mitään vitun väliä, kuinka kirjallisessa kaananissa joku on, tai kuinka sivistynyt joku Dostoiveskin lukeminen on, tai mitä tahansa muuta paskaa. Jos se kirja ei sua varten, se ei ole sua varten, ole hakkaa päätä seinään sen kanssa. Sama ehkä myös siinä, että jos ei ole erityisen paljon lukenut pidempiä kirjoja, tai ylipäätänsä lukenut kirjoja, joka on semmoista niin pitkään hartaan lukemista, niin ei ole hyvä idea lähteä oikeasti ottaa jotain kaunokirjallisuuden klassikkoa. Toki kaunokirjallisuuden klassikko saattaa olla helppo lukuna, niin se on mahdollista toki mutta varsinkin kun Bruce, jossa on hirveän pitkiä tota, äh, niin kauhean pitkästi selitetään kaikkea sellaisia asioita, niin on parempi oikeasti ottaa joku helppolukuinen dekkari, että ikään kuin lähtee pikkuhiljaa rakentamaan sitä lukutaitoa, koska sä saat niin paljon enemmän irti. Se tuntuu muuten, ihan, siis se on sama kuin se met Pelaa jotain videopeliä kaikista vaikeimmalla vaikeusasta, ja sä et ole ikinä pelannut sen tyylistä peliä. Ei siinä ole mitään järkeä. Toki ehkä joku on sen verran masokisti, että se tykkää siitä, joka on tietenkin hieno juttu, mutta ei sillä ole mitään syytä kärsiä vaan sen asian äärellä. Tämä on toinen fetissi, mistä mä puhuin, mikä on mun mielestä omituinen, että sama, sama kuin tässä, että kuinka paljon aikaa johonkin käyttää, niin kuin että mitä enemmän sä kärsit jonkun asian äärellä, niin sen, sen, sen hyödyllisempää se on sulle. Miksi? sä kulutat ihan tarpeettomasti sun energiaa siinä asiassa. Se, että sun tulee tunteellisia reaktioita, turhautumista ja muut väsyttää sua. Se on paljon tehokkaampaa tehdä jotain, mitä on mielekästä tehdä. Sä saat paljon enemmän irti siitä, sä myös muistat paljon enemmän siitä. Totta kai Asioinen ei pidä olla silleen helppoa. että jos me nyt taas otan pianosoito esimerkiksi, niin jos jatkuvasti teet jotain semmoista asiaa, että sä vaikka opettelet jotain biisiä nuotista ja sitten sinulla on se tietty sektio ja sitten sä niin osaat sen jo aika hyvin ja sitten sä vaan vedät sitä uudestaan ja uudestaan, kun sä osaat sen niin hyvin ja sitten vaan niin kun, että poistu niihin muihin kohtiin, koska ne on vaikeita, niin tietenkin silloin sä meet aika huonosti eteenpäin sen biisin oppimista. Mutta siinäkin on rajansa, että kuinka, vaikeeks, niinku, kuinka vaikean asian äärelle yhtäkkiä vaan hyppää tietyssä mielessä. Koska sitten se on vaan semmoista <tgravittajan> hirveät haparointia sen äärellä. Mutta toki jos on silleen pakkomielteinen ja sitten on vaikka kun se vaikea kaunokirjallisuuden klassikko, joku James Joycein kirja tai jotain tällaista, ja sitten on, on niinku pakkomielteisesti nauttii, kuinka vaikea se on, niin toki semmoinen voi sitten ihan hyvin olla ihmiselle. Mutta tämä nyt vaan lähinnä viestinä, että e en mä en mitenkään tätä neuvoa, että lähde vaan niinku lukemaan jotain kirjaa, mitä sä vihaat joka päivä. Vaikka sä luet sitä niinku 20 sivua päivässä vuoden ajan, niin sä vihaat silti joka päivästä enemmän. Niin <laughs> kysy itseltäsi, että mitä vittua sä teet sun ajalla <laughs> niinku oikeasti. Jonkun muun, ja mä tiedän, että kyllä se kannattaa. Toi on jotenkin todella jännä tai todella niinku uusi ajatus. Vaikka kuulostaa, noin kuin sanot, niin todella loogiselta, mutta just ei koskaan tulisi ajateltu, että niin Pakotaat sen, että okei, nyt mä luen tämän 20 sivua. Mulla on tässä projekti, monta kirjaa siinä, vaikka kuinka monta lukua, ja saat sen sitten maaliin. Mutta sitten voi ajatella, jos mä menen lenkillä, niin siinähän mä, että okei, 20 minuuttia, sitten siitä tulee 40 minuuttia. Mä niin näen, että vaikka se on alussa purtamista, niin siellä on se maali. Mutta taas on mielen kanssa tollaisen kirjallisuuden parissa. Tai mä uskon, että moni nuori ei välttämättä osaa ajatella sitä tolleen, että siellä odottaa samanlainen palkinto, Mutta mm. nä näin ilmeisesti on. Ja tämä on tietenkin vain yksi siitä, että miten tämä pitäisi niin kuin sitten tehdä. Että se Esimerkiksi semmoinen toinen asia sitten, öö, mä oon tämmöinen yhden sortin kaappi mä joskus pienenä ajattelin ruveta sen munkiksi sitten kypsemmällä iällä, niin mut vaimo ei sitä hyväksy, eikä se ehkä olekaan niin hyvä idea, kuin miltä se tuntui silloin parikymppisenä. Mutta tämä, niin kun, öö, mikä tietenkin löytyy kaikista uskonnoista erilaisissa muodoissa, mutta se kiteytyy niin hyvin tämmöisessä buddalaisessa myötätuntoa meditaatiossa. Eli siinä, että joka päivä taaskin oikein tietoisesti pakotat itse ajattelemaan hyvää muista ihmisistä, tuntemaan myötätuntoa ihan satunnainen tyyppi, joka ottaa näitä yhtään kiinnostavalta eikä miellyttävältäkään siellä jossakin metrossa. Katso sitä kohteliasti syrjä silmällä, älä tuijota. Ja ala miettiä, että siinä on ihminen, toinen ihminen, mitä se kaikkea se yrittää epäonnistuu, onnistuu elämässään. Se myötätunnon harjoittaminen, myötätuntomeditaatio, niin se on semmoinen toinen keino, yksi keino niin kuin kehittää sitä omaa itseään vähän paremmaksi ihmiseksi. Ja jos ei edes oma itseään pysty kehittämään paremmaksi ihmiseksi, niin mitä toivoa on sitten koittaa tehdä tästä maailmasta parempaa paikkaa. Hmm. Ja vaikka ei maailmasta piittaiskaan, niin kyllä varmaan jokainen piittaa siitä, että ainakin omalla itsellä olisi vähän mukavampaa ja kiinnostavampaa tässä elämässä. No just. Nyt on mainittu lukeminen. Myös niiden kirjojen, jotka ei välttämättä ekana sieltä kirjahyllystä tartu käteen, se. Sitten myötätunto. Mulla on itse sellainen päiväkirja, joka joka aamu siinä on kolme asiaa, mistä olet kiitollinen. Kirjoitan ne. Se on varmaan yksi. Mutta mitä muita tällaisia pieniä tapoja, joilla käytännössä tällaista ihmettelyä ja sitä henkistä puolta ää, tästä niin kuin omasta ää, ajattelusta, omasta itsestään voi kehittää? Mm. Joo, no toi on ihan, ihan hyvä pieni tapa, että kirjoittaa joka päivä muistin kolme asiaa, joista syytä olla tänään kiitollinen. Tai kolme asiaa, mitkä sait tänään tehtyä, vaikka tuntuu, että taas meni ihan, ihan, ihan penkialle koko päivä ja olen surkea luuseri ja niin edelleen. Niin kyllä jokainen löytää ne asiat, kun alkaa. mutta se vaatii taaskin vähän työtä. Ei se hmm. itsestä aina yksi, että että tästä paskapäivässä ei kyllä ollut mitään, mistä olisin kiitollinen, että hyvä, että tämäkin menee menneisyyteen. On helppo luskahtaa vaikka tämmöisiä, ja sitten niin huomaakaan, niin sitä vetää sen viimeisen hengenveton, ja siinä se oli sitten osittain ainakin hukattu elämä. Mutta näitä muita, mitä hän oli siinä, no se, ö, sanotaan, tämä kaikki oikeastaan pyörii tavallaan sen maailman ihmettelyn ympärillä. Se, että mun kolmannen kirjani, mä noin sitä nimeksi ihmeitä, se otti tuosta yhden suosikki vuoltu Walt Whitmanin runosta nimeltä Ihmeitä, niin otti sen otsakkeen. Ja se runo alkaa suunnilleen näin. Mitä? Kummaksuuko joku yhtä ihmettä? Minä puolestani en näe mitään muuta kuin ihmeitä, kun kuljen Manhattanin kadulla ja niin edelleen. Ja se runo kuvailee ihan tämmöistä arkista elämää, tapahtumia, ihmisiä junavaunussa, mehiläisiä, kedolla, kaikkea. Eli tämä Tämä on taas semmoista, mikä aina välillä pulkahtaa esiin. Nyt nykyisessä inkarnaatiossa puhutaan tietoisesta läsnäolosta, joka on taas semmoinen, mitä on aina harrastettu. Se liitetään tämä käsitte taaskin buddhalaisuuteen, mutta kyllä se löytyy ihan tämmöisestä vaikkapa kristillisestä meditaatiosta ja muusta ja kaikesta tämmöistä, että ollaan todella hereillä. Se on yllättävän hankalaa. Kuinka mun mielestä katsoo sitä jokapäiväistä matkaa kotoa töihin? Se on joka päivä samaa. Paljon kivempää katsoa, katsoa kännykkää, hmm. jos siellä vaikka olisi tullut uskissa video. Mutta se, että... Nykypäivä ja nuoriso vaan kattoo kännykkää. Me aikoina luettiin, katsottiin vain jatkuvasti mutta tota, ää, näissä mun mielestä taas kerran ehkä mun mielestä ihmisillä olisi hyvä antaa työkalu, koska ei, ei et sä voi sanoa ihmisellä vaan, että ihmettele sun ympäristöä. Se että okei, mitä vittua mä ihmettelen mun ympäristöä. Niin kuin vau, okay, wow, tuossa on, tossa on tietokoneen näyttö. Vau, wow, mikä ihmettely noihin. Ja tietoinen läsnäolo on vähän siis semmoinen, että sä periaatteessa oot vähän niinku havaitset vaan kaikkea, mitä sun niinku ympärillä aivoissa tapahtuu. Se ei taas, se ei sinällään ole ihmettelyä siinä mielessä, se on se, että sä meet siihen, sä niin kuin meet syvemmälle sen siihen havaitsevaan puoleen. Eli esimerkiksi yksi työkalu vaikka on niinku olla silleen, että kun meille tulee ajatuksia, mitä mä söisin huomenna tai joku lapsuuden trauma muista tai mitä tahansa, niin sen sijasta, että sä oot ne ajatukset, niin sä vaan havaitset, että aamulle tulee tämmöisiä ajatuksia tyylisesti. Tai jos sä haluat mennä siihen, että sä oot vaan pelkästään havaitsevassa moodissa ilman, että sulle erityisesti tulisi niin paljon ajatuksia, niin sit sä voit vaikka miettiä, että mikä on mun seuraava ajatus. Ja sitten kun sä lähdet miettimään, mikä on sun seuraava ajatus, niin sun mieli yllättää hiljenee mutta semmoinen, mikä oikeasti liittyy enemmän sit siihen ympäristöihmettelyyn, meni sinne fenomenologian puolelle. Toki varmasti meditaatiossakin, ne, on, tai siellä on näitä, mutta ne on ehkä enemmän semmoisia jotenkin toiminnallisia, mutta mä en ole niin vahva meditaatioekspertti, että mä olisin se siitä kertoa enemmän, tai tietäisin siitä niin paljon. Mutta fenomenologian puolella sä voit lähteä tekemään sitä, että sä vaan ikään kuin yrität vaikka unohtaa kaikki konseptuaaliset asiat. Että se vaikka niin esimerkiksi, jos sä, nyt mä katson eteen, niin mä näen vaikka mun käden, niin mä otin heti, että mä näen käden. Mä näen tietokoneen kaikkea muuta tämmöistä. Että sä yrität jotenkin kumittaa näitä mielestä tässä mielessä. Ja sä yrität nähdä asioita ihan täysin uudella erilaisella tavalla. Esimerkki, äh, jos on vaikka pilvenpiirtäjä. piirtäjä <laughs> ty ty typerä esimerkki. Mutta mut, mut pilven niin sä voit vaikka ajatella sillä, että hetkinen, aika jännä, pilvenpiirtäjä, siis kaikki nuo ihmiset käy paskalla tuolla kaikissa yläkerroksissa, ja periaatteessa toi pilvenpiirtäjä on semmoinen, missä kaikki putki pitkin, vaan luvaa hirveät määrät paskaa alaspäin ja kaikki eritteitä ja muuta. Että siis, et sä voit vaihdella tälleen perspektiivejä ja oikeasti silleen löytää uusia ihmettelyn aiheet sun ympäristöstä, jotka on semmosia, jotka ilmeisesti pitää paikkaansa, mutta sä et ikinä ajattele niitä. Ja nyt esimerkiksi tänne esimerkin jälkeen jonkun voi olla vaikka, jollekin tulee heti mahdollisesti myöhemmin tulevaisuudessa mieleen, kun ne näkee jonkun pilvenpiirtoja, että aah joo, toi oli se, missä, niin kaikki paskaa ja muu valuu erityisesti erittäin ja niin ylhäältä alaspäin. <laughs> Mutta tota... <coughs> tämä on yksi ihmettelymoodi, mitä sä voit käyttää. Ää... ja tämä ehkä nyt liittyy ylipäätään, mun mielestä siihen, että mä toivoisin, että näitä, niin kuin, kommunikatiivisessa mielessä... Ää tämän tyylisissä keskusteluissa olisi jotain konkreettisia esimerkkejä, mitä sä päädyt siihen lopputulokseen. Lopputulos on, että ihmettele ympäristöä, mutta ei koskaan, niin kuin, että miten sä ihmettelet ympäristöä, tai ehkä joskus, mutta niin toivoisin enemmän semmoista, koska mun mielestä on niin tylsää, varsinkin kun mä oon kuunnellut radiosta ja kaikista muista niin paljon erilaisia haastatteluja, missä kaikki vaan puhuu sille että on hyvä ihmetellä elämää, on hyvä olla utelia, on hyvä olla tätä, ja mun aina jatkuva kysymys on vaan se, vittu miten? Millä tavalla? Mitä sä sössät? Mä en tajua mitään, mistä sä sanot. Tässä jonkun verran käytiin läpistä miten puolta, mutta tosi pienellä prioriteetilla. Mutta että ehkä se mennään eteenpäin. Mut joo. Yksi keino on siinä, että pakottaa itsensä tylsyyteen. Sillä lailla, että... No että se heti tuli jo yksi keino. No niin, hyvä, hyvä. Kiitos Esko. Nyt ei ole mitään tekemistä. Nyt en ota kännykkää esiin. Nyt mun täytyy jotenkin, jotenkin katsoa tätä maailmaa pakostakin. Olisi se missä tahansa. Alan katsoa on tätä, mitä kaikkea täällä on. Onko? onko mä koskaan kiinnittänyt huomiota tämmöiseen ja tämmöiseen ja tämmöiseen asiaan? Eli se maailman ihmettely. Mä sanoin, että ihmisten katsominen, ihmisten rakastaminen, mutta myöskin maailman rakastaminen, joka tietenkin nivoutuu sitten ihmisten kanssa yhteen. Ja vielä yksi, mitä voisi sanoa, on sitten lisäksi se... No okei, okay, sä vaan teet, että sulla on tylsää niin Ehkä mun mielestä on ihan vielä riittävä vastaus, koska sitten sulla on tylsää, niin mitä sä teet? Mutta toki jos nyt tarkoittaa semmoisen harjoitteen, että hei, sulla on vaan tylsää, älä yritä miettiä, mitä sä teet tai muuta, niin anna sun mieleen harhailla asioihin, niin okei, okay, ehkä. Nämä on niin kuin tunteita tämä ihmettely, maailman ihmisten rakastaminen. Mutta sitten se vielä yksi asia, jota moni myöskin kavahtaa, eli tieto, tiedon hankkiminen. Aivot on määritelty elimeksi, duuni on tuottaa uskomuksia. Sillä lailla me on säilytty hengissä Afrikassa vanneille ja pitkälle vielä nykyisinkin, Mutta loppujen lopuksi mitä enemmän todella tiedetään maailmasta, eikä vain luulla, sitä paremmin me pystytään toimimaan, tekemään oikeita valintoja niin oman itsen kuin koko maailman suhteen. Eli se tiedon hankkiminen, joka sekin, ikävä kyllä, taas täytyy käyttää T-sanaa, se on työtä. Hmm. Ei, ja... ei tarvitse ruveta superexpertiksi, että on se 10 000 tuntia, mutta sen verran, että todellakin tietää, sanotaan sen pinnallisen kännykän selaamisen tai päivittäisen lehden, television seuraamisen päälle, tietää vähän syvällisemmin asioista sitä, mitä joskus sanotaan hitaaksi tiedoksi. Hmm. Ja myöskin hyväksyy sen, että mä en kerta kaikkiaan tästä ymmärrä mitään. Sen sijaan, että alkaa, alkaa sitten uhomaan siitä, kuinka asiantuntijat ovat väärässä. Just näin. Tuosta no, tietoisuudesta, mutta myös tiedosta, että aika usein, jos mietitään vielä tällaista niin henkistä pääomaa, henkistä hyvinvointia, niin me tiedetään, kyllä, että mä ainakin ainakin tiedostan, että okei, okay, se, että mä tutkin ihan jotain uutta versus se, että katon vaikka Netflixin, jos mä oon vähän vapaa-aikaa, mä tiedän, mikä tuo mulle paremman olon. Mutta miten miten sä oot itse luonut sellaisia tapoja, että sit sä oikeasti pysyt siinä, että nyt, nyt mä teen sellaista, mikä on mulle hyvä, on, onko se nuorena tullut niin automaationa, että sä oot te tehnyt sellaisia, vai onko sä tietoisesti uh, harjoittanut jotain, mikä on sit auttanut tässä, että sä tiedät, mitä sun pitää tehdä, ja sä myös toimit sen mukaan. Mä oon niin ohkera, ää, mulla on paljon tahdonvoimaa. Eikä missä välissä sanonut, että mä aina toimin sen mukaan. Kyllä mä osaan olla yhtä surkea luuseri kuin kuka tahansa näissäkin asioissa. Ja tietenkin on vähän hankala sanoa siinä mielessä, kun mulla on vain tämä yksi elämä, enkä mä tiedä, että minkä näköisiä vaihtoehtoisia eläimiä mä olisin voinut sitten elää. Mutta kyllä mä varmaan auttoi se, että mä en ole ihan tyhmä. Tällä lailla niin vähän, vähän virnistä ja sanottuna, että mulla on aivot, jotka toimii todella hyvin ja nokkelasti. Enhän mä muuten olisi pärjännyt tutkijana kohtuullisen hyvin, vaikka kirjailijanakaan. Ja siinä on varmaan myöskin se, että mä olin mä olen aina ollut surkeen muissa asioissa. Mä olin pienenä jatkuvasti sairaana oleva alipainoinen lapsi. Sitten mä yskaks teiniässä, musta tuli semmoinen satakiloinen ja ylikin läski. Mulle ei koskaan tullut mielenkään, että mä voisin pärjätä jossakin esimerkiksi urheilussa tai muussa, tai että sitten kukaan tyttö koskaan vilkasiskaan muuhun päin tai mitään tämmöistä. Niin ehkä sekin auttoi mua sitten, että mä niin aloin miettimään niitä, että miten mä nyt voin viihdyttää itteeni, jos mä joudun vaikkapa elämään yksin koko elämäni lävitte. Miten mä, mistä mä löydän niin sitä aivojeni koko ajan ruokaa, polttoainetta, uusia ihmetyksiä ja ilonaiheita. aiheita hmm. Mä oon myöskin isältäni perinnyt sen, että isä oli tämmöinen hyvin synkkämielinen, masentuvainen henkilö aikana 50-60-luvulla, jolla ei vielä osa. Jos valtaja just sanoi, että oma pitäisi saada kuntoon kun yrittää parantaa maailmaa, nyt sanoi, että teillä on oikein paljon kuosissa ollut koskaan. No siis, nyt se se kuulostaa, tai se on itse melkein aika sama, sama tota, asia, mitä toi Jordan Peterson on sanonut. Että ennen kuin sä voit muuttaa maailmaa, niin se pitää muuttaa itse. En nyt muista näin ihan suoraa sitaattia, mutta se ainakin on siinä Big Thinkin videossa se, se tota, on mun mielestä se oli Big Thinkissä, mutta vai oliko se Breaker Hughes? en tiedä. mutta <coughs> <coughs> tota, uh, siinä mielessä mun mielestä ehkä vähän omituinen neuvo, koska ihminen ei ole ikinä valmis eikä ihminen pysty olemaan valmis. Se tapa, että miten ihminen voi lähteä parantamaan itseänsä, liittyy siihen, että ihminen ei ole ikinä valmis, jonka takia se pystyy parantamaan itseänsä. Koska jos ihminen olisi ikään kuin valmis, niin sit se ei voi enää parantaa itseänsä. Mutta tietenkin se on mahdottomuus. Mutta sen takia, koska ihminen on aina vaiheessa, niin mun mielestä se on omituinen neuvo, koska se periaatteessa tarkoittaa, että älä koska ikinä koskaan tee mitään maailmalle, koska sä et ole ikinä koskaan valmis, joka pitää paikkaansa. Toki jos se sitten kommunikoi siinä muodossa, että, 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 sulla on joku tietty standardi, että ei tietenkään tarvitse olla täysin valmista tai täydellinen, koska se ei ole mahdollista, mutta sitten mikä se standardi on, missä vaiheessa saat siinä sen tietyn standardin täyttävä, että sä voit lähteä ikään kuin parantamaan maailmaa. Mutta tota, toki sillä psykologisessa mielessä siinä on tietty totuus taustalla, että sen ainakin pitää olla tietynlainen projekti, koska nyt sanotaan vaikka, että sulla on hirveästi traumataustaa tai muuta, niin jos sä menet johonkin yhteisöllisiin asioihin, niin sun oireilu tekee sen, että se aiheuttaa aika paljon skismaa mahdollisesti siellä. <laughs> jos sä oot vaikka paljon narsismiin taipuvainen ihminen, niin se voit aiheuttaa aika paljon enemmän kaaosta ja haittaa kuin hyötyä itsessään. Niin siinä mielessä. Mutta tota, muuten se on ehkä viestinä mun mielestä vähän outo. Mun mielestä viesti vaan pitäisi olla sillä, että Äh, aina kun sä muutat maailmaa tai muuta ympärilläsi, niin pidämme myös huoli itsestäsi tyylisesti, Et sen ei tarvi viestinä olla mitään muuta tuonne enempää. Eikä ole oltu edes oikeastaan kiinnostuneita tekemään mitään tämmöisiin niin kun, vaikkapa niin äh, depressiivisuuteen masennuksiin, itsetuhoisuuteen ja muuhun, niin äh, sanotaan, että minulla pienestä pitää olla sekä mahdollisuus että kyky koittaa, miten sanoisi, ruokkia aivojani. Hmm. Mä haastan ehkä vähän, kun sä sanoit sitä, että just, että okei, nyt me ollaan puhuttu siitä niin aivojen ruokkimisesta, mutta siitä, että ää, ei saa fakkiintua siihen yhteen, niin nyt kuulostaa siltä, että sä keskityt nimenomaan siihen ää, aivojen ruokkimiseen, että se missään vaiheessa silleen, että olisiko joku, ää, no taiteestakin puhuttiin, mutta sitten liikunta tai mitä muita niin elämänaloja, että sä oisit niin fokusoitunut siihen, että okei, okay, nyt mä haluan tässäkin, ää, ihmetellä myös tätä vaikka urheilumaailmaa samalla tavalla, kun sä sinne kirjoihin ja muuhun uppoutunut. Joo, tota, tietenkin syy, että kyllähän meillä jokaisella on sitten nimenomaan se oma, mikä me, mistä me ennen kaikkea pidetään, mihin meillä voi sanoa, että niin kuin luonteita tai sattuman kautta on päädytty, että esimerkiksi mulla se, kyllä mä voin hyvin kuvitella, että jossakin vaihtoehtoisessa elämässä musta olisikin tullut taiteilija, joka vaan maalaisi hullun laula koko ajan ja tuskin elämässä ja lukisi kahta kirjaa sen sijaan, että mä nyt luen kirjoja, tässä on kolme metriä vuodessa suurin piirtein enemmäkseen tietokirjoja. Runotta ja skifiä siihen päälle. Ä, mutta mm. Ä, kyllä mä oon liikuntaakin harrastanut. Mä vuodesta toiseen Turussa, se on semmoinen halisten lenkki, joka on 6 kilometriä ylioppilaskylän ympäri, mitä kaikki alkoi juoksee vuonna 1972, kun vireen voitti kaksi kultaa Münchenissä. Mutta mä huomasin, että mulla oli se ongelma. Mä juoksin sitä kavereita kanssa pari kertaa viikossa vuodesta toiseen. Ä, mulla ei ole minkäännäköistä selvästikään endorfinia eritystä. Sitä väitetään, että siitä tulee semmoisia kiksejä liikunnasta ja kroppansa, äh, kroppansa, rasittamisesta. Ja suoraan sanottuna se viimeinen lenkki tuntui ihan yhtä veemäiseltä kuin ensimmäinen. Mä aina pakotin itteni sinne ja se ainoa ilo, mitä siitä tuli, oli, että hu, nyt se on taas kolmeksi päiväksi ohitte. Hmm. Eli no mun täytyy varmaan testamentata ruumiini tieteelle ja katsoa, että eikö mulla todellakaan puuttuu, kun mulla joku kemikaali erityisesti tuolta aivoista, että mä en saa mitään kiksejä semmoista liikunnasta. Eli Kävely nyt... on jees, mutta ei, niin kuin, ei juokseminen eikä oikein mikään muukaan. Nyt joku ihminen voi, tai kuuntelee voi silleen, että no en mäkään saa kikseitä tästä lukemisesta, että jätetään nämä, nämä kirjat pois. Mutta tuohon lukemiseen mun on pakko sanoa se, että jos on omassa kodissa yli, tai lähes 10 000 kirjaa, niin Miten sä kulutat kirjoja? Esa Saarisella on välähdystekniikka, että se avaa kirjan ja just se kohta, minkä se avaa ja just se lause on se, minkä se nyt halusi lukea. Mutta millä tavalla sä, oot, ainakin jossain tekstissä sanoit, että mielellään luet niin kun alusta loppuun kirjat, niin miten sä kulutat ja opit kirjoista tietoa? No ö, mä en kyllä ymmärrä, mitä se Esa tuolla tarkoitti, mutta no Esa on muutenkin no. aika vinkkejä tapaus. Niin... So, se on absoluuttisti, kun Esan luennot siis, uh, mä voin sanoa, että mä jonkun verran... Niin... Niin kyllä mutta mulla ei mitään haju, mitä vittua sä niin se sössöttää niissä luennoissa. Mä en ikinä pysty katsoa niitä loppuun, mutta, mutta vaikka mä just vaikka välähdyksinä otan niin sieltä sun täältä jotain, niin mä oon mitä vittua sä selität. Äh, filosofia on kuitenkin sille rakenteellisesti ainakin, että jos sitä lähtee selittämään, niin sille analyyttisesti yleensä semmoinen, että sä esität jonkunnäköisiä premissejä ja sit siitä tulee johtopäätöksiä. Siinä on se analyyttinen puoli, mutta se on ihan täyttä, täyttä hepreaa, jos yrittää ja saa sieltä löytää sitä. Siis se, se on niin semmoista Paolo Koelho-maista sekoilua, että et, et siinä on tosi paljon kaikkea sanasalaattia ilman sisällöllistä puolta, semmoinen niinku muoto tietyllä tavalla. Että se tuntuu, että sä kuuntelisit jonkun, tai joku, joku selittäisi, no itse asiassa me kuulostaa vähän joltain Kanye Westin tyyliseltä tota, tyyliseltä Että et, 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 joo, mä saan jotain kiinni, että niinku, mitä sä sanot, mutta mulla ei mitään hajua, mitä tämä tarkoittaa sisällöllisesti. Mä ehkä ymmärrän tosta jonkun puolen, mitä vittua täällä on. Ja se ei tarkoita, että se on syvällistä filosofiaa. On vaikea selkoisia filosofeja, varsinkin Ranskassa, mutta ne on kuitenkin semmoisia, että jos sä käytät aikaa siihen, niin sä pystyt kyllä analysoimaan sen. Et siinä on monesti vaan semmoinen, että vaikka Dölösen ja Kattarin kanssa, niin äh, siellä on niinku oma semmoinen viitekehys, mikä ei ole tuttu, jos sä oot lukenut muita, tai on siellä niinku lainattu asioita, mutta niinku, sun pitää ikään kuin ymmärtää se. Tai vaikka sisäkin tapauksessa sun pitää ymmärtää lakanilaiset psykoanalyysiä, että sä pystyt purkaamaan niitä pointteja, koska se nojaa niin vahvasti niihin. Tai, ja myös tietenkin heikeliä. Ehkä Marx-puoli on kaikista helpoiten ymmärrettävissä sisäkissä. Mutta niinku, se vaikea selkosuus ei liity mihinkään muuhun kuin vaan siihen, että sinulla puuttuu se joku viitekehys sieltä, mitä sä ymmärtäisit. Esa Saarisen, että et siellä puhuu systeemiteoriasta, mutta siinä on sama asia. Mä oon perehtynyt systeemiteoriaan. Mä, mä en ymmärrä, että mitä vittua nämä on, koska ei näillä ole mitään tekemistä systeemiteorian kanssa, jossa pitäisi ottaa subjekti pois nimenomaan siitä yhtälöstä ja katsoa asiaa ei, niin jos mietitään luumeninlaista näkemystä sillä että mitä sosiologian pitäisi toimia tai muuta. Niin, tai, tai itse asiassa just niissä ja Kattari, koska Döleysi ja Kattarilla on esimerkiksi koneita, että miten koneet toimii ja yrittää selittää kapitalismia tai nautintokonetta ja kaikkea tällaista niin eikä silleen, että olisi joku just niin idealistisesti tai niin kuin joku ideamaailman tietyllä tavalla subjekti, joka päättää toimia, on toiveita ja muita asioita, vaan heitetään se pois siitä kuviosta. Mutta ei, ei saa absoluuttisesti mitään irti siitä käsittääkseni, en ole, en ole, lukenut sitä, mutta joskus aikoinaan saada, ne niin teki oikeat filosofiaa, ja siellä oikeasti oli niin kuin ne ihan argumentit ja muut niin kuin ihan alkuaikoina, ja siellä oli jotain systeemiteorista. Itse asiassa nyt, kun mä tämän mainitsen, niin pitäisi varmaan ehkä jossain vaiheessa palata siihen kirjaan. Mä oon lukenut pari kirjaa Esa Saariselta, jotka oli vielä silleen, että ne ei ollut ihan niin haahuilevia sekavia, mitä sen niin kuin myöhemmät luennot on ollut, mistä ei saa mitään tolkkua, joka on just ollut niin kuin nämä filosofian historiaan liittyvät. Siellä, on, siellä näkee semmoisia puolia, että mennään vähän niin kuin keulimaan aika monessa asiassa ja muistaakseni symposiumissa ehkä kaikista eniten, mutta siellä kuitenkin oli silti se filosofia mukana siellä, että niin pystyt, pystyt ymmärtämään sitä sisällöllisesti sitä asiaa. Mutta joo. Mä voisin sanoa, että mä tietyssä mielessä mä luen työkseni koko ajan, että samalla tavalla, samalla tavalla kuin joku urheilija, se liikkuu työkseen. Mun ehkä tärkein pääasiallinen työskentelytapa nyt työ ymmärrettynä laajasti. Mähän on eläkkeellä ollut jo seitsemän vuotta, että en enää lue sitä ammattikirjallisuutta. Koitan pysytellä ajan tasalla viikoittain lukemalla tiedelehtiä ja selamalla, etten ihan putoa kärryiltä, mitä nuoriso on saanut aikaan. Mutta mä katson, että tuossa on kirja, joka voi kiinnostaa syystä tai toisesta. Okei, sitten mä hankin sen itselleni, niin mä ostan kaikki kirjat, mitä mä luen. Mä en ole vissiin 70-luvun jälkeen käynyt kirjastossa lainaamassa kirjoja. Ja sitten mä alan lukemaan systemaattisesti alusta loppuun. En mä ymmärrä tuommoista, että avaa jostakin ja vilkaisee ja muuta. Sehän on vähän niin kuin, sulla tuossa edessä on hieno ateria. Ja sitten sä noukkaat sieltä kaksi riisityvää, ja siinä se ei on. Mitä järkeä siinä on? Anteeksi vaisa. Mutta ehkä se on sitä ihmettelyä just, että avaa sen kirjan ja se voi, voi, ajatella, että hei, että tämä on just se, mitä mä voisin nyt ihmetellä tätä mm. lausetta. No joo, mutta kyllä mulla se tulee, että mä... Mä, mä oon vakuuttanut että tässä Saarina on vaikka äärimmäinen trolli, joka on vaan päättänyt, että se haluaa vaan tuhota ihmisten mielet. Sillä ja ei tarvi lukea sitä kirjaa, vaan välädyksiin, wow, fuu, tulee ihan pitu ajatuksia, diippiä. Mä niinku ruokin aivoja niin, että mun... Mä oon joskus sanonut, että mä oon infonarkkari, että mun täytyy koko ajan saada lisää tietoa, lisää ihmetystä. Tämä tieto täytyy nyt ymmärtää laajasti. Esimerkiksi joku runoteos voi olla täynnä tietoa sitä ihmetystä, joka ruokkii mun elämääni, ajatuksiaani, rakkauttani, maailmaa kohtaan, joka mä ainakin huskaasti toivon, että tekee musta taas pikkusen paremman ihmisen. Hmm. Mutta se on, mun lukemisen on hyvin systemaattista. Se, mitä kirjaamalla seuraavassa lukemaan on olla aika lailla sattuman varassa, mikä paketti nyt sattuu Amazonilta seuraavaksi tipahtaan postiluukusta, onko se joku, joku pikkuinen skifikirja, onko se, mitä mä nyt, jos mä saan tämän loppuun, mulla on siellä odottamassa sitten kirja tästä, mitä me on saatu selville ihmisten esihistoriasta, ja vähän historiastakin niin kuin geenitutkimuksen avulla, miten vaikka mistä ne nyt tuli tänne nämä suomalaiset ja ketään ne oli ja kaikkea tämmöistä. Ihan sen vuoksi se nyt sattui viimeksi tulemaan sitten mulle ja nyt se tuntuu tätä fantasian jälkeen seuraavaksi sopivalta. Mikä fantasiakirja on menossa? Se on semmoinen kehuttu fantasiakirja The House in Cerulean Sea. Ja, mä en ole ihan vielä päättänyt, onko se hyvä, onko se mainio vai onko se vähän kökkö. Mutta mennään nyt loppuun saakka ennen niin kuin tehdään sitten päätöksiä. Koska mulla on ollut sellainen tapa ää, liikkumisen käytännössä, jos mä liikun, en joukkoja, mä oon fudista pelannut, että joukkojen kanssa tietenkin liikun aina joukkueessa, mutta kun mä yksin menen vaikka lenkille tai menen kuntosalille, niin sen sijaan, että ää, mä fokusoisin täysin siihen liikuntaan, niin välillä mä palkitsen itteni, niin, että mä laitan fantasiakirjan soimaan. Ja sit mä yhdistän näin, mä teen sen, mä oon siellä salilla tunnin ja sen ajan mä käytännössä saan kuunnella tätä fantasiakirjaa. Eli siinä yhdistyy kaksi ulottuvuutta, että siitä tulee hyvä fiilis siitä treenistä, mutta välillä se on vaikea asennoitua siihen. Niin joskus vaan se, että hei, mä menen sinne kuuntelemaan hyvää kirjaa, niin se on toiminut mulle yllättävän usein. Ja mm -hmm. silloin mä kuuntelen nimenomaan fantasiaa, koska sitten se saa elää siellä maailmassa. Ja, ja sitten käytännössä se odottelussa toistojen välillä tuntuu palkitsevalta, koska kirja etenee koko ajan. Sä sinä pumppaat rautaa ja kuvittelet olevasi konan barbaari vai? No kyllä, kyllä. Tai joku, joku velho tai mikä, mikä niin. tahansa nämä on nyt räjähtänyt suosiossa nämä äänikirjat, kun mä kohta kukaan enää osta tavallisia paperikirjoja. Mutta mä oon näitä vanha liiton miehiä, että mun mielestä kirjan kuuluu olla semmoinen, että sillä voi tappaa kärpäsen. Vain, mutta, siellä... mutta, se on sitä, mutta se, mitä sä kuvaillet, sitä mä oon yhä enemmän ja enemmän. Ja ilmeisesti hyvin monet ihmiset, jotka ei tosiaan niin kuin perinteisiä kirjoja lue, ovat sitten tulleet houkutelluksi esimerkiksi kaunokirjallisuuden ääreen juuri sillä tavalla, että, että ne kuuntelevat sitten niitä vaikka kuntosalilla töihin mennessä ja mitä tahansa. Ja on sen parempaa kuin se kännykän mitä ei tietenkään voi, voi sitten kuntosalilla tehdä. Vaikka oon sitäkin kyllä nähnyt jotenkin yrittävän. Ihan varmasti voi. Miten, jos me palataan vielä niin kuin sun opiskeluaikaan ja ehkä jopa ennen, kun yliopisto-opiskelut alkoi. Sä sanoit, että sä oot nuoresta asti ollut tiedon lähellä sunne. Isä oli ilmeisesti toimittaja ja sinulla oli mahdollisuus tutustua lehtiin tai kuluttaa tietoa, mutta mitä kautta sä päädyit opiskelemaan filosofiaa ja sitten myöhemmin tähti tiedätte. Onko se ollut sellainen, että okei, missä vaiheessa tuli, että tämä on mun juttu, tätä mä haluan tehdä? No, ö, tätä on multa kysytty usein ja mun vastaus on aina se, että mä en edes muista, koska se mitä mä tiedän, että mä jo kansakouluun mennessäni niin olin päättänyt, että mä rupean isona tähtitieteilijäksi. Ja en, en kerta kaikkiaan muista. Mä voin niin kuin perästä päin kuvitella, että se varmaan vaikutti se. Mä olin kuusi vuotias, kun ensimmäinen Sputnikilens taivaalla alettiin puhumaan miehitetystä avaruuslennoista. Silloin myöskin UFOt lenteli ympäri se jo kauan ennen Raunileena Luukasta ja Juhana Grannia. Ja maailmankaikkeus tavallaan tuli ihan erilainen oli tullut 50-luvulla ihmisten tietoisuuteen kuin aikaisemmin. Ja kyllä se varmaan sieltä tarttui sitten. Ja, mutta isän, isän kirjat, isä oli se oli lehtimies, sitten opettaja, ison koulun rehtori. Sillä oli sen ajan mittapuun mukaan muhkea kirjastosta. Mä löysin sitä aina aarteen toisensa jälkeen tietojen kirja, kuvia saturnuksesta, linnunradoista. Taikka sitten, niin isä kerran, isä ei ollut mikään kasvattaja. Se niin kuin, antoi mun kasvaa ihan rauhassa, mikä oli mun mielestä aivan erinomainen juttu. Mutta joskus se sitten, esimerkiksi kerran se lykkäsi mulle, että katso, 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 katso Jussi tota, toi kirja voisi kiinnostaa sua. Se oli Börnd Trasselin filosofian ongelmia englanninkielisenä ja mulla ihan mun pieni tajuntani niin räjähti, että mä koskaan ajattelen, että voi olla olemassa. Hmm. Mitä mä olisin ollut semmoinen 15-ikäinen, niin siitä mulla jäi niinku semmoinen sitten innostus filosofiaan. Se kyllä rapisi sitten yliopistossa muutaman filosofian opiskeluvuoden jälkeen, epäilemättä enemmän minun kuin filosofian syytä tosi se vaikutti sekin, että silloin se oli 70 valkupuolta ja suuri osa sitä, varsinkin käytännön filosofiasta oli sitten vähän semmoista liian marksilaisleninismiä, että Lenin sitä Venäjällä oli sitten pistänyt viimeisen pisteen filosofia, että ei ollut enää mitään pohdittavaa eikä mitään piti vaan opetella ulkoa sitten yeah. opintoryhmissä se. Mutta... Se on 70-luku, niin sitten veikkaiset ranskaiset filosofiaa, jossa oli paljon marksistisia piirteitä, mutta tota, se on ehkä enemmän vaan ajatuspuolella, mutta tota, mä en toki voi tietää, mitä nimenomaan iskuvalta ja 70-luvulla opiskelu filosofian suhteen. Mutta se marksilainen analyysi, mikä niinku sieltä filosofiastakin löytyy, niin ei se ole silleen mikään niin ihmeellinen, että se ei välttämättä tarvitsisi kannattaa sosiaalismia itse, itsessään. Et esimerkiksi se perusajatus, mikä niinku se kääntyy myös sinne filosofian puolella vaikka se, että kulttu- ja myös oikeastaan sosiologian puolella vahvasti, niin Materiaaliset olosuhteet tuottaa kulttuurin eikä toisinpäin. Eli esimerkkinä, jos on vaikka korruptio, niin ei, ei sinällä ole se, että se kor joku kulttuuri korruptoi ihmistä käyttää korruptiota, vaan korruptio on sellainen asia, mikä syntyy, koska asiat ei toimi. Jos joku asian pitää toimia, jos toimii paremmin, jos siihen rahaa, niin silloin tietenkin syntyy korruptiota. Tämä voi ajatella vaikka ihan kauppislaisen logiikallakin tämän asian ja jonka takia itse asiassa oikeastaan puhutaankin siitä, että miksi on olemassa hyödyllistä korruptiota. <coughs> Mutta niinku tämän perusajatus, niin ei, ei, se tarkoita, että sun tarvitsee olla silloin sosiaalisti. Se on vaan sit sun oma kykeneväisyys oikeasti olla älyllisesti rehellinen ja kyetä lukemaan jotain ja ymmärtämään sitä jotain, ilman että sä tuot hirveän paljon sitä omaa asenteellisuutta siihen asiaan. Koska mä en toki ihan niitä kaikki ranskalaisia filosofeja niin syvällisesti lukenut, mutta ei muistaakseni siellä ollut padjoissa niinku padioissa tai muussakaan ää, ää, tota, hirveästi semmoista, mikä tota, olisi ollut sillä, että sun on pakko olla sosiaalisti ja opetella ulkoa asioita. <laughs> mutta mut mulla ei mitään hajua, että mitä suomalaisessa yliopistossa 70-luvulla opetettiin niin filosofian suhteen, niin en, en voi tarkemmin sanoa, jos Eskovalta ei anna esimerkkejä sieltä se lähti, voisi varmaan sanoa, että isän kirjahyllystä. Mä niin itse vielä yksi aika iso, iso filosofi sen suhteen, mikä oli hy hyvin marksilainen. Sitten mulla oli Kemissä, Kemin kirjakauppaan, että mä saatoin sinne mennä. Mä siellä aina oikein ryömin kattelin, mä otin sieltä kirjan sanoin, että pistäkää tämä listalle ja sitten ne laskuttivat isää ja äitiä siitä, että taas, taas se Esko kävi sieltä jonkun kirjan hakemassa. Eli mä elin kasvoin kirjojen parissa, mulla oli jo tommonen ihan mukava kirjasto siinä vaiheessa, kun mä menin oppikouluun kymmenvuotiaan. Joo. Miten selkeästi toi tuli, tai että ruokittiin, sä itse utelias ja se, sitä kautta se tuli, mutta mitä sä vinkkejä antaisit henkilölle, joka on sitten vielä siinä vaiheessa, että ei oikeasti tiedä, mitä lähtee tekemään. Nyt varsinkin tuntuu, että on niin paljon vaihtoehtoja nuorilla ihmisillä, että sä voit luoda sun uran käytännössä mistä tahansa. Niin mi mitä vinkkejä sä antaisit heille? No ehkä se ensimmäinen vinkki on, että ei kannata huolestua liikaa. Kyllä se tulee sieltä se elämänura sitten. Mistä tahansa vai vaimon tytär, jonka mä sain sitten bonuksena sitten, kun me tavattiin. Tytär oli silloin kahdeksanvuotias. Musta tuli hänen ilkeä isäpuolensa ihan vain niin tasa-arvon nimissä, kun kaikki sadut oli täynnä ilkeitä äitipuolia. Ja me todettiin, että on korkea aika saada ilkeitä isäpuoliakin vähän kuvioihin. Ja sitten aina tämä Eeva tytär aina joskus sitten siinä teiniässä se niin kuin, Esko, nyt meidän täytyy keskustella vakavasti. Ja mä tiesin, mitä oli, oli tekeillä. Esko, Mulla ei ole aavistustakaan, mitä mä teen isona. Tämä on kauheeta. Ja mä aina lohdut, että kyllä se sieltä tulee, niin kuin se sitten tulikin. Eli se ensimmäinen ohje on että ei kannata huolehtia liikaa. Kyllä se sieltä tulee. Toinen on se, että ei kannata välittää kenenkään muun kaikkein vähiten vanhempien toiveista, vaan katsella itseensä, miettiä itseensä, mitä mä todella haluaisin tehdä. Tämä on hyvä neuvo. Kiitos, Esko. Myös vaikka kertoa ehkä siitä, että Esko niin on hyvä isäpuoli. Mutta tota, se mun mielestä on mielenkiintoista, että. Tota mitä paljon vanhemmilla on semmoinen täydellinen empatian puute, niin kuin lapsi, lapsia, joka on aina mielenkiintoista. Ää, ihmiset ei sinällään ehkä ymmärrä empatiaa siinä mielessä, että tota, ja se huomaa varsinkin vanhempien tapauksissa, no se, että mä vaan rakastan sua niin paljon, että mä haluan tehdä sitä, mikä on sulle parhaaksi joka itse asiassa nimenomaan ei ole empatia, se on sun omaa narsistista ajattelua siihen asiaan. Koska empatia on se, että sä ymmärrät toisen näkökulman. Jos toinen sanoo, että tämä urapolku tai muu, mitä toivot mulle, ei ole mua varten, niin se ei ole empatia sanoa, että eikö mä tiedä, mikä on sun kautta parasta, niin mikä on sulle parhaaksi. Eli, eli sillä mä en edes kysy sulta asioita, mä vaan tiedän automaattisesti, eli toisin sanoen sä et käytä yhtään empatiaa siinä asiassa. Mutta mut sitten se, että Just, että ei, ei oikeastaan, eihän sitä voi tosiaan tietää, koska ihmiset muuttuu myös, koska se, ka kaikki te, jotka nyt olette eteenaa teini-ikäisiä, että jos te mietitte, minkälaisia olette 15-vuotiaana, minkälaisia olette esimerkiksi kolmekymppisinä, niin te olette aika erilaisia etusmaailmaan tai niin edespäin. Niin sen takia se päätös on vaikea tehdä, koska et sä voi tietää, minkälainen ihminen sä oot 10 vuoden päästä tai 15 vuoden päästä. Mutta kyllä se niinku vaan muotoutuu vähän niinku itsestään tietyllä tavalla sulle. Toki sen teet jotain päätöksiä, että metsän yliopistoon, metsä minnekin ja niin edespäin, totta kai on merkittäviä päätöksiä, mutta ne ei ole semmoisia, että sä voit kymmenen vuotta etukäteen suunnitella sun elämä, mitä se on kymmenen vuoden päästä, siinä ei mitään järkeä. Toki sulla voi olla jotain tavoitteita, mutta sun pitää ymmärtää, että ei, ole, ei ne voi mitenkään olla, että sä voit niinku suunnitella kaikki niinku jonain yhtenä vaan niinku semmoisena nuolena tuohon suuntaan, että joo, nämä kaikki asiat tulee tapahtua just tällä tavalla. Ja sitten sekin, että kun ihmisellä kuitenkin kumuloituu jatkuvasti osaamista ja tietoa, niin ei se ole niin, että jos sä vaikka meet vaikkapa kouluun opiskelemaan muusikoksi, että sitten sit sen jälkeen sä oot ihan täysin, sulla ei mitään kykyä mennä mihinkään muuhun uuroon, koska se, ne kaikki taidot, mitä sulla on muusikkona, niin ne aika, aika monenkin asiaan yhdistyy esimerkiksi muusikkona sun tapa harjoitella rutiininomaisesti asioita on todella hyödyllinen taito osata niin kuin muu, koska sitten sä pystyt rutiininomaisesti harjoitella muita asioita, opiskella asioita ja niin edespäin. Tosi hyvä semmoinen metataito itessään. Ja sitten tietenkin kaikki luovuus ja kaikki tämän tyyliset asiat, esiintymistaito, mikä sulla mahdollisesti ei mahdollisesti, koska kaikki muusikot välttämättä sinällään esiinny niin paljon. Ehkä näytyy tyyliin vaan esiintyy himassa videokameralta tai jotain, mutta kyllä nyt yleensä ehkä esiintyy. Niin, että, että ei pidä ajatella niin suppeasti elämää, että ikään kuin kaikki on vaan semmoisia binäärisiä vaihtoehtoja, missä ei voi mitenkään liikkua eri puolilla. Mutta joo. Hyvä neuvo siis, ei pidä mennä sen porukan mukaan, että vaikka kaikki unelmoi sitten, että niistä tulee influenssereita ja julkiksia ja BB-tähtiä tai mitä tahansa, samalla tavalla kuin mun ikäpolvella kaikki uneksi pojat, että niistä tulee poliisia tai veturinkuljettajia, niin ei tarvitse mennä sen mukana, vaan katsoo ihan itse. Jos sä oot nuori mies, jota kiehtoo tanssiminen, niin mietin voisiko tulla balettitanssijaksi. Jos oot innostunut pikkutyttö, joka, joka haluaa koneinsinööriksi, niin ei mikään estä sua tulemasta koneinsinööriksi. Kaikki on kiinni sinusta itsestäsi kuuntele itseäsi, mieti mitä sä todella haluat tehdä. Äläkä mieti sitä, mitä sulta odotetaan ja mitä toiset toivoo sun tekevän. Ja myöskin se, että kannattaa kokeilla kaikenlaista. Sitä ei koskaan tiedä, mihin sitten sattuu jämättämään kiinni. Hmm. Ajatellaan vaan, kuinka moni elämässä eri aloilla menestynyt ihminen on sitten kertoo sitä, että kun se, tämä homma lähti ihan siitä, että kerran koulussa opettaja sanoo jotakin. Ja mä aloin ihmettelen, että mistä tuossa on kyse. Yeah. Se on, ei sitä koskaan ei tiedä, mistä se sitten yllättäen tulee ja putkahtaa se Elämän innostus, elämän ura, ainoa mitä siinä olisi tärkeää, että pitää olla avoin, rohkea, uskaltavainen ja olla myöskin valmis näkemään, taas palataan siihen alkuun, sitä työtä ja vaivaa sen eteen. Et vaikkapa tämmöset, että vaikkapa tämmöiset, se voi tuntua hienolta, että olisi tämmöinen influenssari, joku, blo joku blogin pitää jolla on satoja tuhansia seuraajia. Se on hemmetin kovaa hommaa, Sitten ei vaan huomaa että sitten, kun vaan katsoo ja ihailee niitä. Hmm. Samoin kuin vaikka joku tämmöinen tuskisen paskempaa duunia voi olla kuin filmitähden homma. Avaa vähän, miksi? Äh, no... Mä oon ollut joissakin filmeissä mukana tehty dokumentteja ja muita ja semmoisia. Se on yleensä sitä, että sä, sä, seisot siellä kolme tuntia maskit päällä ja odotat sitten hytisten hassuissa vaatteissa, että saadaan valot kohdalle. Ja sitten sanot 20 kertoa sama repliikki, voi kuinka minä rakastan sinua. No ei se mitään, kyllä joku siitäkin pitää ja on, tulee siinä hienoa taidetta tehtyä, mutta et, ei sekään ole ihan sitä, miltä se voisi tuntua no niin kuin karkeasti katsottuna. Aivan. Samoin kuin lääkärikin tekee jotakin yleensä ihan muuta kuin tällä lääkärisarjossa ja tehoosastolla. Näin. Tota, monet sanoo, että niin, sä oot Suomen tällainen niin kuin merkittävin tieteilijä. Niin, miten sä koet, mikä on sun isoin saavutus tieteessä? Joo, no tähän merkittävyyttä täytyy sen verran korostaa, että niin ylimääräinen, voittaja on ei kukaan. Tähän tulee tällä tiedebarometrissa, jossa pyydetään ihmisiä nimeämään tunnettu suomalainen elossa oleva tieteentekijä. Siinä ylimääräinen voittaja ei, ole, ei kukaan, eli kukaan ei osaa nimetä yhtäkään tieteentekijää. Jotkut nimeä ja sitten Ahtisaarenta, Turvalsin Ahti, tai jotakin muuta. Eli mä oon siellä sitten jossakin, ei kukaan jälkeen, koska mä oon sen verran näkynyt julkisuudessa ja mutta oli helppo muistaa, varsinkin silloin kun oli vielä pitkä parta. Äh, mutta se, kyllähän mä oon jotakin saanut aikaan. Kyllä mä olin niin kuin, äh, Varmasti niin kansainvälisesti Suomen tunnetuin tähtitieteilijä silloin, kun mä olin aktiivisessa työelämässä. Mutta kyllä se suurin saavutus on se, että mä olen kasvattanut vähän miten laskee Leipurin tusinan 15-20 nuorta uusiksi tutkijoiksi, tähtitieteilijöiksi. Ne ovat erikoistutkijoita, professoreita muita ottavat selvää uusia asioita maailmankaikkeudesta. Eli tämä on seuraava sukupolven kasvattaminen. Ne, mitä mä itse sain selville, taikka en yksinään vaan opiskelijoitteni, tutkijakavereiden kanssa, ne ovat aika lailla teknisiä asioita liittyen mustia aukkoja ympäristöihin ja muihin, jotka eivät suoraan sanottuna ole ei-ammattilaisille niin kauhean kiinnostavia. Ne on semmoisia pieniä palikoita lisää tähän tieteen alati kasvavaan rakennelmaan tiedon palatsiin. Miten sä näet ja saa on just semmoinen ongelma, mikä on kaikille jotka ei ymmärrä tieteestä mitään. Ää, et, toki tieteessä on myös tämmöisiä tietyllä tavalla narsistisia piirteitä, että sinne nousee jotain isoja johtohahmoja tietyllä tavalla, joita pitäisi jollakin tavalla kunnioittaa, mutta ne on vaan osa sitä kaikkea palapeliä tietyllä tavalla. <coughs> ja kun ne, ne on siis aina kumuloituvia asioita, että filosofiassakin on isoja nimiä, mutta nekin vaan on kumuloitunut kumuloituneita. Että siis kaikki, aina, kaikki, on lukenut aiempien filosofien kirjoittamia tekstejä ja jatkaa niitä, joko sillä että ne täysin kritisoi sitä tiettyä linjaa, tai sitten on samaa mieltä ja ikään kuin laajentaa sitä. Mutta ei, ei, se ole mitenkään silleen, että aina, aina kun tulee joku suuri filosofia, niin se ikään kuin luo kaiken ihan täysin tyhjästä uudelleen tietyllä tavalla. Et jos sä katot filosofian historiaa, niin siinä on, no okei, okay, se on tietenkin pelkästään länsimaisen filosofian historia, totta kai mitä missään muissa maissa ei ollut filosofiaa, mutta tota, tietenkään, mutta mut siis, niin kun sä katot sitä, niin se rakentuu jatkuvasti semmoisen keskustelun kautta, missä ne asiat laajenee, tai jotkut tietyt kehityssuunnat vähän niin pysähtyy, mutta sitten ehkä taas lähtee elämään, Et esimerkiksi Henry Bergsonin vitalismi oli vähän semmoinen asia, joka oli tosi suuri asia joskus filosofiahistoriassa. Mutta sitten se vähän kuoli, mutta sitten taas dölösi ja Kattari taas ikään kuin otti uudelleen koppia Bergsonin filosofiasta ja alkoikin muovaa sitä uudelleen eteenpäin, mutta mut siellä on, siellä, mä en monesta enää mitkästä oikeasti on oikeasti täysin kuolleita filosofisia juttuja, kyllä siellä on niitä, mutta mä en nyt ehkä saa päähän, tietyssä mielessä mitä ne on, <laughs> varmaan myös ehkä sen takia, koska ne on just nimenomaan sen takia kuolleet, koska niitä ei saa päähän. Toki on se... Ää, podcastissa History Philosophy Without Gaps, jossa käydään, niinku mitä voi nimestä päätellä, niin oikeasti ilman minkäännäköisiä semmoisia poikkeamia, että men, ei mennä sille kuuluisempien filosofiaa tai toki niitä käsitellään, vaan otetaan oikeasti kaikki sieltä, niin ehkä siellä, mä, en ole, mä en, kiinnosta sille siinä mielessä historiassa mielessä, filosofiaa sen verran paljon, niin mä en ole siinä niin jaksanut kuunnella sitä podcastia kauhean pitkällä. Mutta jos jotain kiinnostaa, niin sielläkin voi varmasti jo sellainen paikka, mistä voi ehkä löytää filosofian juttuja, jotka on, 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 on niin historiassa tapahtunut, mutta mitkä ei oikein niin kuin, mennyt mihinkään tietyssä mielessä. <coughs> mutta mut tiede on siis nimenomaan tämmöinen yhteisöllinen projekti, missä vaan rakennetaan yhteisesti asioita, että se on vaan narsisti suhtautuu siihen niin, että siellä on jotain niin suuria massiivisia tieteilijöitä tai muuta. Et tosi monesti nämä suuret massiiviset tieteilijät on vaan semmoisia, että ne on vaan sattumalta löytänyt jotain. Ne tekee jonkun laboratoria kokeen, ne on, niillä on ollut tarkoitus tehdä ihan jotain muuta, mutta sitten siellä tulee joku anomalia, siellä tulee joku poikkeama ja sitten siitä raportoidaan ja sitten huomataankin, että se on joku läpimurto jossain. Et ihan, ei, se, ei se ole mikään äärimmäisen iso, iso supersankarimainen tota, 9000 90 älykkyysosamäärän juttu, mitä on mahdollisesti tehty. Tietenkin toki filosofiassa ehkä humanistisessa puolessa on itse asiassa niin mielenkiintoisempaa, että ne monesti voi olla paljon haastavampia itse asiassa ne asiat, mitä tehdään, koska siinä ei sä et voi vaan niin kuin, että sulla joku on joku randomi sattuma jossain laboratoriossa, vaan sun pitää oikeasti lukea ihan saatanasti jostain asiasta ja pyöritellä tosi paljon teoreettisessa mielessä sitä päässä. Toki sama matematiikassa ja logiikassa ja muissa tämän tyylisissä asioissa, jos me mietitään äh, semmoista a priori tyylistä tiedettä, eli semmoista, niin kuin, mikä pyörii ihan täysin rationaalisella tasolla, siinä ei ole oikeastaan empiirisiä havaintoja mutta mun mielestä tämmöinen yleinen keskustelu on vähän tyhmää. Totta kai niin empiiriskin havainnoi, se on taito ja kyky ja taito niin oikeasti luoda niitä olosuhteita, missä se koet tehdään, tajuta, että mitä tarvitaan, että mitä pitää kokeilla ja muuta ja kaikkea tämmöistä. Mutta se koko keskustelu vaan tietää pari siinä, että se olisi jonkunnäköinen kilpailu, mun tosi typerää. Ja sitten se, että, että jollakin tavalla pitäisi olla, joidenkin ihmisten pitäisi olla jollain suurella alustalla, että ne on tehnyt jotain. Koska se on erityisesti, että varsinkin että jos me pidetään empiirisiä tieteitä, että niin ne on ryhmätöitä. Et niihin tarvitaan monia ihmisiä tekemään niitä kokeita. Ei siinä voi olla yhtä ihmistä tekemässä niin massiivisia kokeita. Ja samaan aikaan niin ne kaikki tyypit on lukenut aiempien ihmisten tekemien kokeiden tuloksia ja analyysejä ja teoreettisia pohdintoja. Ei, ne, ei nekään keksi täysin tyhjältä pöydältä sitä. Mun mielestä sit keskustelu voisi mun mielestä heittää vaan roskakoriini tässä, koska ei sillä ole tekemistä sen kanssa, mitä tiede oikeasti on. Mut joo. Mitä asioita sä haluisit ja sun elinikänässä, että nämä henkilöt, jotka sä oot nyt kasvattanut, niin että mitä, mitä ne löytäisi? Mitä uusia oivalluksia ja teorioita teori, tai havaintoja sä haluisit nähdä sieltä? No, ennen kaikkea mä toivoisin, että ne eläisivät hyvää elämää ja olisivat hyviä ihmisiä. Se on paljon tärkeämpää kuin näette, että pitäisi saavuttaa jotakin. Mutta tietenkin se on, että me tarvitaan yhä lisää tietoa ja ymmärrystä kaikilla aloilla. Jos me vielä kuviteltaisiin, että maapallo on maailmankaikkeuden ainoa piste, aurinko kiertää maata ja niin edelleen, me ollaan maailman, koko maailmankaikkeuden historian keskipisteitä, niin ei me tässä oltaisi. Eli Ä, suuri humanisti Michel de Montaigne sanoi suunnilleen näin. Tämä suuri maailma on se peili, josta meidän täytyy katsoa itseämme, oppiaksemme ymmärtämään itsemme oikealla tavalla. Ja tähän voisi lisätä sen, että sinne maailman peiliin katsomalla me opimme myöskin muuttamaan tätä maailmaa, tekemään tästä parempaa maailmaa. Koska ei se onnistu ilman tietoa, koko ajan kasvavaa, tarketuvaa, parantuvaa tietoa. Eli mä toivon, että nämä opiskelijani pystyvät tuomaan lisää tämmöistä tietoa maailmaan. Tietoa sitten ei koskaan tiedä, on turha vaatia, että sen pitäisi olla nyt ja heti hyödyllistä. Aivan samalla tavalla kuin me voidaan ihmetellä niin tuossa alussa, että miksi meidän nyt pitäisi mennä kuuhun ja marsiin, mitä välitöntä hyötyä sitten on ihmiskunnalle. No ei sitten välttämättä ihan välitöntä olekaan, mutta pitkällä tähtäimellä asiat näyttävät hyvin erilaisilta. Eli mä toivon, että he omalta osaltaan saavat pikkusen taas kiilotettua sitä peiliä että me näemme itsemme ja maailman vähän tarkemmin, vähän paremmin ja voimme viedä maailmaa oikeaan suuntaan. Jos mä tietäisin, jos mä osaisin vastata kysymyksestä, mitä heidän ihan tarkkaan ottaen pitäisi tehdä, niin silloin mä olisin kaikki tietävä ja sitä mä en valitettavasti ole. Jos ehkä tulee kyllä mieleen, siis tiedon tiedon missä on myös eettinen puoli. Bustromi esimerkki on siitä, että jos esimerkiksi vaikka tai semmoinen eettinen ongelma, mikä voisi liittyä siihen, että me vaan selvitetään asioita ja ei ole mitään väliä, että se on vaan prosessi, mikä vaan tapahtuu ja sitten se ongelma, jos joku käyttää sitä väärin, että ei se ole niiden selvittäjien asia niin kuin miettiä sitä eettisellä tasolla. Niin, että, että jos hypoteettisesti olisi vaikka tämmöinen, että selvitettäisiin, mitä jokainen voi tehdä ydinpommin ja sitten selviäisikin, että oikeastaan nyt kun me ollaan tehnyt tätä tutkimustyötä, niin näillä kaikki, kaikilla saatavissa oleville materiaaleilla pystyy tekemään ydinpommin, joita ei voi mitenkään erityisesti rajoittaa, koska ne on niin, niin arjesta ja kaikkea tuonnalta töytyvistä. Niin tota, julkaistaanko me tämmöinen tutkimustulos? <laughs> Joo, totta kai. Se olisi niiden ongelma, että me kaikki lähtee tekemään omissa simmassa ydinpommeja niin näillä helpoilla resepteillä, mitä me luodaan. Tai samalla tavalla voi ihan vaan miettiä, että jos meillä on joku tutkimusprojekti, missä yritetään selvittää, että mikä olisi maailman tappavin virus, joka tappaisi kaikki ihmiset varmuudella ja sitä ei voisi kontrolloida. Joo, lähetään vaan teille tutkimaan tämmöistä, lähdetään vaan selvittää. Me vaan tutkimusmielessä luodaan tämmöinen virus. Aha, huups, se pääsi laboratorista pois, Aha, me kaikki kuoltiin. No, mutta hei, me tutkittiin asioita. Et, äh, siinä pitäisi olla ehkä jonkun verran etnispohjainen, oh, toki siinä on, mutta siis ja mä nyt sanon, että Esko Valta ei tota mieltä, että se ajattelisi, että on ihan ok välttämättä, että se nyt ei, niin kuin, ei tämmöisiä aina muista tuoda kaiken näköisiä mahdollisia kaviaatteja ja kaikkiin näihin pointteihin ja muuta, mutta mun mielestä se on silleen tärkeä asia välillä niin oikeasti tuoda äh, tota, keskusteluun myös, että me voidaan mennä aika väärinkin suuntiin. Toki kyllä me nyt ymmärretään niin tutkimuseettisesti, että ei voida tehdä ihmiskokeita tämän tyylisiä, että kyllä semmoista keskustelua, mutta se liittyy enemmänkin siihen prosessiin, ei siihen, mitä me selvitetään, koska kyllä se voi eettisesti myös vaikka selvittää, että mikä on maailman tappavin virus tai niin kuin luoda semmoisen ilman, että se käytetään ihmiskokeita muuta. Ongelma on ehkä siinä, että mikä se sun seuraus on siellä tutkimuksella. Ja jos kävisikin näin niin ilmi, että esim... ja siis tämmöinen on ihan yleistä, kyllä, että äh, kyllähän on olemassa äh, tota, tapoja t uudelleen luoda viiruksia ja näistä, mä muistan tästä on itse asiassa vähän aikaa, mä en muista kauhean hyvin tätä uutisartikkelia, enää, mutta siis äh, oli joku semmoinen resepti, mikä oli levinnyt tyyliin, että miten tota ikään kuin luoda. Mä en muista, oliko se iso rokko vai mikä kyseinen virus, mutta mikä oli kuitenkin sillä, että jos, jos jollakin on semmoinen kemisten koulutus tai muuta, niin se kyllä pystyy oikeastaan ymmärtämään sitä tarpeeksi tekemään sen. Niin tämmöistä on vähän kysymysmerkkejä itsessään. Että tota, et, et jos onnistutaan luomaan, niin semmoinen voi levitä semmoinen vaikka resepti, että jos nyt sattuukin olla, että löytyykin joku yksinkertainen tapa tehdä joku tosi tappava virus, niin että periaatteessa kuka tahansa pystyisi tekemään sen, niin <laughs> nämä vähän kuumattavia asioita tässä, mutta joo. Miten, niin mä olen niin kuin erittäin tavallinen tällainen tämän suhteen, että jos puhutaan kvanttifysiikasta tai suhteellisuusteoriasta, niin ehkä osaan sanoa jotain, mutta mitä Mitkä, jos niin mennään tähtitieteeseen tai tieteen näihin aloihin, niin mikä, mitä ihmisten pitäisi niistä tietää, niin kun, jos olisi joku vähimmäismäärite? Niin mi mikä se on? Tuohon ei ole ihan helppo vastata. Mä Voisin sanoa sillä lailla, että tärkeintä on tietää, että ne ovat olemassa. Et meillä on kaksi suurta, hienoa teoriaa, molemmat pyöreästi vuosisadan vanhoja, jotka ovat kaiken sen perusta, mitä me todella tästä maailman todellisuudesta ymmärretään. Ja meillä ei ole mitään muuta lopullista pohjaa tai toistaiseksi parempaa pohjaa kuin Einsteinin yleinen suhteellisuusteoria ja Einsteinin ja muiden kehittämä kvanttifysiikka tuolla viime vuosisadan alusta. Kaikki tämä, nämä laitteet täällä, kaikki mitä me tehdään, loppujen lopuksi niiden pitäisi palautua näihin kahteen teoriaan, jotka meillä on maailman todellisuudesta. Ehkä se on se riittävä siihen. Miten yksityiskohtien, matematiikan ja muun, koska matematiikka on tässäkin se kieli, jota meidän pitää osata puhua, että me voidaan ymmärtää vaikka suhteellisuusteoriaa, ei voi keneltäkään vaatia, tästä sitä alkaisi opiskelemaan. Et tärkeämpää on ymmärtää, että mitkä työkalut meillä on ja mitä meillä ei ole, eli juuri se, että nämä eivät ole niitä lopullisia teorioita, ne ovat ristiriidassa keskenään, siksi me emme ymmärrä vaikkapa sitä, mitä tapahtuu, jossa hyppäät mustaan aukkoon, emme ymmärrä, miksi maailmankaikkeus vaivautuu olemaan olemassa, niin kuin Stephen Hawking koko ikänsä ihmetteli. Ja ehkä samasta syystä emme myöskään ymmärrä, mitä tapahtuu täällä mun korvieni välissä, mistä tulee tämä outo tunne, että mä oon olemassa, tämä tietoisuus, tajunta. Ehkä sekin, niin kuin monet epäilevät aivotutkijat, se liittyy siihen, että me emme todella ymmärrä, mitä siellä aivoissa tapahtuu. Koska meillä ei ole sitä, mitä joskus sanotaan puolitosissaan kaiken teoreaksi, joka todella selittäisi, asiat paremmin ja tarkemmin. Jos sä näkisit, nyt tietenkin, että sä oot miettinyt jos mennään tulevaisuuteen, sä oot miettinyt niin vaikka kuinka pitkälle niin tulevaisuuteen, mutta yksi sellainen kysymys, mitä mä oon vieraalta kysynyt, niin se on, se on vaan 20 vuoden päähän. Et jos sä näkisit yhden päivän, 20 vuoden päähän, niin miltä se meidän normaali elämä näyttäisi silloin? Onko jotain radikaalisti muuttunut vai ollaanko me niin kuin aika sam samassa tilanteessa kuin nyt? Kyllä me ollaan aika samassa tilanteessa. 20 vuotta on kuitenkin aika lyhyt aika. Mehän voidaan hypätä taaksepäin vuoteen 2002 ja miettiä, että no silloin ei ollut näin hienoja. Oli jonkun, jonkun sortin kännyköitä, oli tietokoneita, televisiot olivat aikamoisia pikkukäkkyröitä verrattuna nykyisiin niin edelleen. Mutta ei se maailma meidän elämämme ollut kovinkaan paljon erilaista silloin kuin nyt. Se on parantunut hissun monessa suhteessa. On esimerkiksi monia, jos ottaa hyvin konkreettisesti, on lukuisia tauteja, joilla me pystytään... Mä en tiedä, onko tämä hyvä pointti, koska meillä ei ollut esimerkiksi sosiaalista mediaa silloin. Kyllä mä sanoisin, että meillä on kiihtynyt ihan saatanan paljon niin kuin, asiat kyllä. Toki silleen normi... No en tiedä, normiarkikin, koska siis tässä on vaan siis se, että mehän totutaan aika nopeasti siihen meidän ympäröivään maailmaan. Mutta jos oikeasti ottaa 2002 vuoden, kyllä se mun mielestä oli aika erilainen. Ihmiset hengaili eri tavalla. Koska jos me vetää niin sitäkin, että no siinä oli kyllä semmoinen sosiaalisen median vaihe, että siis, silloin kun Facebook tuli ja kaikki tämän tyylistä, toki ennen sitä oli, ainakin niin Suomessa oli irk ja tällainen. <coughs> Mutta äh, niitä käytettiin semmoisina niin välineinä, että voidaan hengailla toistensa kanssa. Siis sillä, että tehtiin just niitä eventtejä tai kutsuttiin ihmisiä jonnekin hengailemaan tai tällä. toki siellä myös raportoitiin kaikki asiat, mitä tapahtuu arjessa. Mutta pikkuhiljaa se mennä sillä, että sosiaalinen media ei ollutkaan niin kuin tapa organisoida hengaamista, vaan sosiaalinen media oli paikka, missä hengaillaan. <totipäätöntä> toki meillä oli meset ja tämmöiset, mutta ne on, ne on niin kuin suoraa keskustelua toisten välillä. Et kyllä mä sanoisin, että aika radikaalisti on asiat muuttunut 20 vuodessa. Että, tota, mun mielestä se on vain normi, että ihmiset tottuu niin arkea aika nopeasti. Niin kuin mä esimerkiksi, jos mietit, että te, te olette kaikki ollut osallisena tässä kokeessa, toki mä en tiedä miten se oikeasti on teillä, mutta jos te muistatte, että korona-aikaa, niin se tuntui tosi omituiselta jonkun aikaa, mutta kyllä mä sanoisin, että varmaan teillä kaikilla on sellainen fiilis, että se aika nopeasti tuli sellainen ihan niin kuin täydellinen arki siihen asiaan, että sen omaksu tosi hyvin. Toki siinä oli sellaisia elementtejä tietenkin, mitkä ahdistavia ja kaikkea tällaista, mutta kyllä tämä oli varmaan sellainen kokemus, että se jotenkin tuntuu yhtäkkiä, että okei, et niin kuin tämä nyt elämä on tämmöistä tietyllä tavalla. Paljon mitään tekemään parikymmentä vuotta sitten, jotka nyt osataan parantaa tai ainakin pitää kurissa pitkälti tämä hurjaa vauhtia kehittyneen geeniteknologian. 20 vuotta eteenpäin sama positiivinen kehitys jatkuu. Maailmassa on, jos ei me tätä ryssitä kokonaan siinä päivänä 20 vuoden kuluttua. Siellä ei ole ehkä enää yhtään tämmöistä absoluuttista köyhyyttä ja kurjuutta, epäilemättä siellä on köyhyyttä, epätasa-arvoa paljon tehtävänä. Mutta tämä hämmästyttävän tasainen, kun katsotaan todella vuosikymmeniä vuosisatojen mitassa, tämä hämmästyttävän tasainen kehitys kohti yhä parempaa, onnellisempaa, tasa-arvoisempaa ja reilumpaa maailmaa. Mä uskon, että se on jatkunut en tämän tekipään kysyä tähtitietojen tyypeiltä tätä kommentteja, mutta siis ää, mitkä mittarit, jos mä veikkaan sitä mittariin, mistä on kyse, mikä on aina niin kuin kaikkien tyypit tykkää heitellä kaikkialla. Se on aina hyvä, kun määritellään köyhyys uudella tavalla se on, köyhyys laskee, kun ollaan mä määritelty köyhyys tällä tavalla. Ah, jännä juttu, <laughs> jännä, jännä tämmöinen tilastotieteellinen kikkailu, vau se toimii, <laughs> mutta siis... Ää, me voidaan ehkä nähdä niin kuin aika paljon epävakaisuuttakin, mikä on kasvanut. Mutta tämä nyt riippuu siitä, että miten me lasketaan asioita. Mun mielestä ehkä koko maailman keskiarvon kattomisen yrittäminen on mun mielestä aika jotenkin ehkä typeräkin asia tietyssä mielessä, koska ää, Ensinnäkin se on tosi vaikea määritellä sillä kaikkien maiden puolesta, että mikä sen keskiarvo pitäisi olla. Me voidaan tietenkin löytää jotain mittareita, mitkä on selkeitä. Joku PKT voi olla selkeä mittari, mitä on helppo katsoa. PKT on kaikille mailla samalla tavalla laskettavissa. Mutta sitten se, että mitä se tarkoittaa, että PKT nousee kaikissa maissa tai laskee kaikissa maissa keskiarvoisesti, mitä meidän pitäisi analysoida siitä. Ihan jos miettii nyt tätä köyhyysmittariikin, niin se on ilmiselvästi aika vaikea asia tähän keskiarvoa koko maailmalle, kuten tiedätte, niin kaikissa erilaiset ostovoimet ja muuta. Niitä voi tietenkin kaikenlaisia keinoja tehdä tietenkin siinä, että niitä suhteutetaan tyylisesti. Mutta sitten se, että mitä esimerkiksi määritellään köyhyys, niin se on määritelty hyvin mielenkiintoisilla tavoilla, jotka saattaa edessä ottaa ainakin tiettyjä ihmistä sanomaan asioista mutta sitten myös sekin asia, että vaikka keskiarvoisesti maailma menisi tosi hyvään suuntaan, niin mitä jos on äärimmäisen epävakaita maita kolmasosa, että niiden epävakaisuus on vaikka kymmenkertaistunut, mutta keskiarvo on hyvä, koska joissakin tietyissä maissa menee paljon paremmin kuin jossakin toisissa maissa. Et mun mielestä on äärimmäisen kyseenalaista tehdä sen tyylistä väitettä. Mutta toki tässä auttaisi, jos tietäisi, mistä mittarista on kyse, mihin Eskola-valtaja viittaa siihen, että maailma menee koko ajan parempaan suuntaan tyylisesti. Niin kuin, mikä on parempi suunta, missä mielessä onko se BKT kasvu, mikä se on, mm. mutta tota, joo. Meillä ei todennäköisesti ole lentäviä autoja, ei näitä ihmevempaimia, ehkä me ei vieläkään olla Marsissa, mutta meidän arjen elämämme on kehittynyt paremmaksi niin kissun, ettei mistä oikeastaan huomatakaan. Hmm. Tuohon mä ehkä tartun, koska toi on, sanotaan, että se on koko aika kehittynyt tällainen hyvä arki, mutta se ei ehkä, sitä ei ehkä huomioida, jos seuraa keskusteluja tai uutisia tai mitä tahansa, vaan yleensä painotetaan, kuinka dramaattisen huonosti tietyt asiat on. Mutta me, me ollaan siis koko ajan menty eteenpäin tässä, niin kerro, kerro siitä, miksi tuntuu kuitenkin siltä, että välillä joskus menneisyydessä ehkä asiat toi paremmin, jos lukis vain otsikoita. Joo, tämä on semmoinen, mistä mä olen kirjoittanut paljon kirjoissani, ja itse asiassa yksi keskeisiä teemoja, mistä minusta pyydetään puhumaan, kun mä teen näitä puhujakeikkoja. Ja, se, mistä mä yleensä alo aloitan, on sitten se, että mä muistutan, että me ollaan evoluution tekemiä, ja evoluutio on pistänyt meille muutamia semmoisia selviämiskeinoja, koska tietenkin se, jos et sä selviä heng selvinnyt hengissä sun esi-vanhempa siellä Afrikan savannilla, niin et säkään olisi siinä. Eli siinä on ollut hyvin voimakas valintapaine. Ja se ensimmäinen niistä on tämmöinen mustat lasit, että me katsotaan maailmaa koko ajan tummina maailman marjona, joka näkee kauhut kaikkialla, pienikin rasahdus puskassa, lähde juoksemaan päätä pahkaa, alkaa mennä katsomaan, että mitä siellä on täällä funderaamaan. Eli nämä tämmöinen mustat lasit, koko ajan ollaan kauhuissa, me koko ajan katsotaan, mitä yllättävää pahaa on tapahtumassa. Se on jäänyt meille päälle, se on osa meidän ihmisluontoa. Ja sen vuoksi me huomataan ainoastaan se äkillinen huono paha, se joka ei olekaan mikus niin strömsöissä. Ja se, sitten se ajatus mihin me siinä mennään, on se, että tässä on se kaikki. Media tietää, mitä me halutaan, ei kukaan ryntää Ärkioskille ostamaan iltapäivälehtiä, jos on joku kiva löyppi, vaikka jos jotenkin liittyy jääkiekkoon. Sen sijaan mitä karmeempi perhetragedia tai muu siellä on, siitä tulee sitten vuoden parhaiten, parhaiten myyvät iltapäivälehdet. Itse kukin voi katsoa sitä omaa pientä sormea, kun siellä selaa uutissivuja, mihin se sormi pysähtyy ensimmäisenä. Mm. Jos on todella joku karmee uutinen, klik, toimon pakko lukea heti. Ja tämä vääristää meidän käsitystä maailmasta. ne katsotaan vaan sieltä mustien lasien takaa sitä äkillistä pahaa uutta. tämä ei ole koko tarina. Ihan samalla tavalla klikkaa myös niin kuin ylipäätänsä tunteita herättävää, mutta se voi myös olla joku tämmöinen uskomaton kosintahetki tai jotain muuta tämmöistä. Se vaan riippuu, että voiko siihen liittää jonkun vahvan tunteen. Ja suru, viha, pelko on tietenkin vahvoja tunteet, mutta niin on myös niin kuin äärimmäinen ilo, huvitus ja kaikki tämän tyyliset asiat. Mutta myös sekin, että mä, mä en ymmärrä, mitä järkeä optimismi sinällään on, koska ää, konservatiivit aina haluaa laittaa tämmöistä viestiä, että oo vaan tyytyväinen kaikkeen, mikä on tällä hetkellä. Älä mieti, mitä asiat voisi olla paremmin. Koska siis asioiden on oleminen olemina aina suhteellisesti tietyssä mielessä. Vaikka jotkut asiat on paremmin, niin jos mietitään, että saat vaikka, että sua sillä, että sua hakataan kaikkialle sun ruumiinsa, ja sitten sillä jossain vaiheessa todetaan, että ehkä riittääkin, että me ei enää hakata sua jalkoista, sillä asiat näyttäisi olevan paremmin tällä hetkellä. sitä mä en ymmärrä, että miksi ihmiset vetää sen yhteenvenon siitä, että jos asiat menee koko paremmaksi, niin asiat on hyvin. Ne, ei, ole loogisesti sama asia. Se on vain, että suhteellisessa mielessä menee paremmin. Miksi olla tyytyväinen siihen jos näkee sitä äärimmäistä niinku perseestä olemista itsessään. Tulin tuosta katsomaan striimiä, tuleeko juttu video tästä? Joo tulee. Äh, et, mä, en tiedä, mä en tiedä mikä rooli on semmoisella uutisella tai pointilla että hei, tietääks te, että tämä asia on hyvä? Okei, okay, kiva. Tiedättekö että Pena sai tarpeeksi syötävää tänään? Okei, okay, kiva juttu, mutta siis mi, joo, selvä. Niin kun, mun mielestä on selkeät, että me ehkä nostetaan niitä huonoja asioita esille. Ja sekin on eri asia, että mitä se reagoi. On eri asia ikään kuin lamaannuttaa itsensä silleen, että, että mistään ei tule mitään, kaikki on päin helvettiä tälleen. Niin se on eri asia kuin se, että keskittyy niihin asioihin, jotka on huonosti. Ää, et, et, kyllä niin mietin työpaikkaa, niin jos mä löydän joku hyvän asian työpaikasta, joo mä voin käyttää sitä mun mielenterveyden parantamiseen, niin kuin, että okei, tämä asia on hyvin, mutta mä en tee sillä tiedolla niin kauheasti, mä voin voi mennä siinä eteenpäin tietysti mielessä, ainoastaan vaan sillä tavalla, että, tämä asia on hyvin, ja nyt mä analysoin miksi, että mä voin välttää sen, että tai niin korjata, jos tämmöinen vastaava ongelma tulee tietyllä tavalla. Et mun mielestä meidän tapa nähdä asiat ongelmanratkaisumielessä on nimenomaan hyvä asia. Et pitäisi jotenkin eritellä se, että meillä on se tapa nähdä ongelmanratkaisumielessä asiat ja sitten eritellä se, että me lamaannutaan siitä tunteellisesta reaktiosta tai semmoisesta, että me jotenkin otetaan koko maailman tuska itseämme tyylisesti ja, ja, ja käyttää tätä hienoa nykyään trendaa resilienssi ja kehittää sitä eteenpäin meissä kuin alkaa mennä semmoiseen väkinäiseen optimismimoodiin, mistä nyt en sano, että valtaa ja sinä välttämättä puhuu, mutta tota, tai ehkä enemmänkin vaan selittää, yrittää selittää evoluution kannat, mikä on myös semmoinen, mistä mä niin jaksaa, että sen kautta selittää asioita, mutta toki jos haluaa, niin mikä ettei, mutta me ei nyt ihan kauheasti eletä sille evoluution mukaista elämää, niin kuin, äh, Ee, evoluutio ei ole ihan niin nopeata. Et meillä, on, meillä on ehkä kaikenlaisia muita evolutiivisia prosesseja niin jotka on paljon nopeampia, ja no, niin selkeämpiä, jos niin miettii kulttuurimielessä. Mielestäni mun mielestä aina tosi omituista lähteä hakemaan selityksiä evoluutiosta, kun meillä on selkeästi paljon vaikuttavampia tekijöitä taustalla, ee, mitä pohtia, mutta joo. Ei meitä kiinnosta se hitaasti tapahtuva hyvä kehitys, niin kuin jokainen mediaihminen tietää. Ja tähän liittyy myöskin se sitten toinen versio tästä, että evoluutio on tehnyt meidät selviytymään hengessä niin kuin sekunnista sekuntiin. Ei suunnittelemaan, katsomaan pitkälle menneisyyteen, kauas tulevaisuuteen. Kyllä me voidaan puhua, niin kuin vaikkapa nämä firmat, niin mä aikaisemmin viittasin, Oy Napan AB vuonna 2040, tulevaisuusskenaario ja niin edelleen. Mutta ei kukaan puhu vuodesta 2100. Se on niin kaukana, se on pelkkää Ja Juuri se, että me ei osata katsoa maailmaa pitemmältä kantilta, vääristää lähes täysin meidän näkemyksemme maailmasta. Tämä on semmoinen, mistä nyt ilahduttavasti monet kirjat, mä aloin tästä kirjoittaa jo parikymmentä vuotta sitten näissä ensimmäisissä kirjoissa, että hei kuulkaa, että ei tämä maailma ole menossa vessanpytystä alas, vaikka se siltä tuntuukin, kun on vaan Niin ilahduttavasti näitä on tullut monia suomeksikin. Meillä on Rutger Bregman, tämä Hyvään historia, Hans Rosling, monia muitakin, jotka juuri korostavat tätä, että mitä maailmassa on todella tapahtunut, on horjuen, mutkitellen, välillä pikku takapakkia ottaa Me on kuitenkin koko ajan toistaiseksi ainakin kuljettu kohti parempaa maailmaa, kun aletaan mittaamaan sitä, ei tämän päivän huonoissa uutisissa, vaan vuosikymmenien tai ehkä jopa vuosisatojen mittakaavassa. Ei sillä ole mitään väliä. Edelleen. Esko, sä varmaan analyyttiset ihmiset osaat erotella sen, että asiat menee parempaan suuntaan ja versus se, että asiat on hyvin tietyllä tavalla mä en näe mitään erityistä omituisuutta siinä, että ihminen näkee äärimmäisen huonoja asioita ja toteen äärimmäisen huonoiksi asioiksi. Tai jos semmoinen vitsi tietyllä tavalla, että joku on tota, äh, alkoholisti perheen kasvattama työtä ja muuta, ja sitten joku on mutta tilastollisesti teidän tilanne paranee koko ajan. Miksi se näyttää asian näin huonosti? <laughs> Tämä on tämän tyylinen tosi vääristynyt tapa, mitä Eskuvalta ei osaa itse reflektoida tietyssä mielessä itsessään. Pitäisi kysyä, että mikä pointti on puhua siitä, että asiat menee paremmaksi tietyllä tavalla. Jos se pointti on sanoa ihmisille, että hei, älä, älä murehdi maailman nykymenoa, niin se nykyihminen vaan mitä vittua, tässä on huonoa nykymenoa, mitä tapahtuu. Ei mä vittu kiinnosta, että oliko aikaisemmin jotain tämmöistä vielä huonommin. Ihan vittu sama, jos me, me keskustelun aiheena on se, että on nämä asiat, mitkä on nyt huonosti, niin mitä vittu se siinä, että, nyky että aiemmin oli vielä huonommin. Ok, kiva, niin <laughs> Että joku on sellainen, että lapsityö on ongelma, mutta aiemmin oli vähän enemmän lapsityötä. Okei, okay, sitten, mikä sun pointti on? <tii> mä haluaisin kuulla jonkun argumentin, että mitä sinne yritetään sanoa millään tasolla, koska mä en osaa yhdistää sitä mihinkään tilanteeseen, missä me puhutaan nykymaailman huonosta menosta tietyllä tavalla. Edelleenkin, jos sä lamaannutat itse sillä asialla tunteellisella tasolla, niin joo, mutta se pätee ihan joka ikisessä tilanteessa. Ei siitä ole hyötyä, että sä lamaannutat itse tunteellisella tasolla ikään kuin maailmatuskan ääressä. Nyt tuhat vuotta sitten tai 2000 vuotta sittenkään se ei ollut mikään hyvä pointti. Et mitä sä yrität sanoa esim. haastattelumassa Miten, jos me ollaan eletty nämä tummat lasit päällä, niin miten sellaiseen päivittäiseen medialukutaitoon voisi laittaa sitten niin kuin vaaleet lasit päälle? Ehkä sinä voisi vähän hellittää sen päivittäisen medialukutaidon kanssa, koska äh se, mitä mä yleensä suosittelen ihmisille siellä esitelmissä, eli että, että se sometus kahdeksi illaksi ja lukekaa, vaikka, vaikkapa tämä Hans Ruslingin faktojen maailma, jossa juuri yrittää nostaa, yrittää nostaa, näitä mustia laseja. Eli se on se hidas tieto, niin kuin sanotaan, se mitä yleensä löytyy sitten parhaiten painetuista kirjoista nimenomaan. Sen sijaan, että me mentäisiin tätä loputonta uutisvirtaa, loputonta enimmäkseen huonoja uutisten virtaa, jossa me on jo unohdettu, mitkä oli eilisen huonot uutiset. Ja odotetaan huomisen huonoja uutisia. Se on vähän niin kuin lukis vaan jostakin, mitä missä milloin kirjasta, vuoden tapahtumat päivä päivältä. Kyllä se jotain kertoo, mitä on tapahtunut, mutta ei siitä saa käsitystä siitä, mikä oli se todellinen historian kulku vaikka vuonna 2021. Joo. Se on nyt hy pari hyvää kirjaa, hyvän historian. Niin, joo, samaa mieltä. Mutta siis se uutisten pointti, jos siis <laughs> on tietyllä tavalla se, että sä luet uutisia vähän niin kuin, että sä oot kimmokkeita. Toki ihmiset lukee myös sen takia, että ne vaan tietäisi maailmasta jotain, mutta ei se pointti ole nimenomaan syvällisesti ymmärtää, mutta uutisilla on selkeä rooli, koska niin, niin kuin mä huomaan, niin jos mä katon päivä uutiset, niin mä pystyn tarttumaan siihen, että hei, tää on kiinnostava, mä tutustun tähän syvemmin tietyssä mielessä. Mutta uutisissa myös tulee jatkuvasti myös semmoisia syventäviäkin artikkeleja mukana, niin kuin vaikka toki aina harvinaisempaa kaupalliselta medialta, mutta kyllä joskus Hesariltakin tulee esimerkiksi. Mutta tota, mä, mä, en usko, että ihminen välttämättä oikeasti kauhean syvällisesti ymmärtäisi sitä, että se lukisi vaikka niin kuin, todellisia faktoja maailmassa, mitä saada vaaleanpunaiset lasit päälle, koska se on nimenomaan sitä, että sä laitat mustien lasien sijasta vaaleanpunaiset lasit, niin kuin, että onko se paremmin, kun sä katsot joltain toisesta vääristyneestä perspektiivistä asioita. Ö, tota, jos joku on koonnut... Faktoja silleen, että hei, ja mä en ole lukenut sitä kirjaa, ehkä se on maailman paras kirja tai muuta, mutta jos joku on koonnut faktoja silleen, että hei, katsokaa mitä asiat oikeasti paremmin, niin se on yksi perspektiivi, missä joku yksittäinen ihminen on syventynyt johonkin tiettyihin asioihin ja oikeastaan niinku ad hoc tyylillä lähtenyt päättämään. Et mä, mä, mä haluan tehdä kirjan, missä mä kokoon hyviä faktoja, mitä maailma kehittyy, joka on omalla tavallaan aika puolueellinen tapa lähteä selvittämään asioita. Niin mun mielestä siinä pitäisi olla osata olla skeptinen lukea sitä kirjaa. Että tota, joo, hidas tieto on hyvä asia, on hyvä ymmärtää, että miksi jotkut asiat tapahtuu, mutta on ihan vaan siis siitä kiinni, että mikä sun, mitä sä käytät uutismediaa. Niin kuin itsessään. Uutismediakin voi käyttää monin eri keinoin. Sä voit lukea uutismediaa sillä että sä luot pelkästään hidasta tietoa. Koska sä, jos, sä, jos sä selvität sellaiset uutismediat, journalistit ja muut, jotka niin kuin kirjoittaa sillä tavalla, niin sä voit lähteä hakemaan sitä hidasta tietoa. Se on tässä ollut hyvä, asia saada saadaan nopeasti tietoa. Niin, no siis se on just se uutisten pointti, niin kuin pointtia, että niin kuin tuodaan vaan nopeasti raportoida asioita, niin esimerkiksi jos sä oot ammattilainen jossain tietyssä alassa, niin sä haluat vaan nopeasti jonkun tietyn tiedon ja lähdet selvittää sen tiedon pohjalla jotain asioita, jos on tarve. Tota, en ehkä vastakkain asettelisi silleen, niin kuin täysin uutismediaa ja sitten tota, kirjoja tältä niin ei saa mitään hidastietoa, mutta täältä saa tyylisesti. Historia ja faktojen, ja, faktojen maailma. Faktojen maailma. No. Rutger Bregman ja Hans Rusli. Miten niin, mitä muita kirjoja sä suosittelisit sitten tällaiseen, no nu nuorelle ihmiselle luettavaksi? No tämä on tietenkin hävytöntä itsekehua, mutta kyllä mä suosittelin myöskin tuota omaa kohti ikuisuutta kirjaani muutaman vuoden takaa, jossa mä juuri teen tätä samaa. Eli koitan katsoa vähän laajemmalta kantilta, että mistä tullaan, missä ollaan, mitä me on todella saatu aikaan ja minne me ollaan tai voidaan olla menossa. Tätä, ihan, ihan tätä samaa, mitä Rosen ja Bregman Eli, Laajemmalta kantilta ja valikoivasti. Nyt esimerkiksi me puhutaan, täältä. meidän ajatukset on täynnä sotaa, Ukrainan sotaa. No tietysti se pitää saada mutta tietysti sen täytyy löytää ratkaisu. Mutta sotia on aika Se mitä me unohdetaan lähes kaikki on se, mm. että Ukrainasta ja muista maailman kriisipesäkkeistä huolimatta me eletään maailmanhistorian ylivoimaisesti rauhallisimpia aikoja. Ei tarvitse mennä kuin mun nuoruuteen, oli paljon paljon suurempia sotia Vietnam. Tässä on sillä... Tässä kerran tämä kaksi eri asiaa. Aset menee paremmin versus asiat on hyvin tyylisesti sillä että mä oon jossain koulussa sillä että hei, asiat menee parempaa suuntaan. Aikaisemmin meillä oli kymmenen koulua ammaskelua vuodessa, nyt meillä on viisi koulua ammaskelua vuodessa. mitä te valitatte? Mm. <laughs> tuota, uh, Sanoisin, että niinku, uh, me, me, voidaan me mennä silleen, että hei, tiesittekö te, että niinku, nyt tota Ukraina, se taitaa varmasti tosi ikävää teille, mutta jos te katsotte Ukraina-historiaa pidemmältä mittakaavalta, myös Neuvostoliiton ajalta, te ette se ollut joskus itsenäisiä. Niin kuin, mitä te valitatte? Että asiat ovat oikeastaan olleet teille joskus paljon huonommia niin kuin nyt tällä hetkellä. Nyt tällä hetkellä sen tai jo taistelette tästä asiasta, että te pyritte itsenäisyyteen, tai jos siis olette jo itsenäisiä, mutta siis pyritte niin kuin, siihen, että te ette menetä sitä teidän itsenäisyyttäne uudestaan. Mutta teillä on se. Niin, mitä te valitatte? Mun mielestä tämä ei ole hyvää logiikkaa. Mun mielestä tämä ei ole millään tavalla hyvä pointti. Mä en ymmärrä, mitä se palvelee tässä, tietyssä mielessä. Et, ähm, me voidaan toki puhua sillä ihan vain deskriptiiviselta tasolla. Jos me vain niin aletaan puhua siitä, että miten tilanteet on, niin kuin että hei, äh, vaikka vuotena X Yhdysvalloissa oli vähemmän kouluaamiskeluja, tai no sovitaan, niin kuin, että jostain syystä se nyt olisi ollut negatiivinen se kehitys, tai se tulisi olla tulevaisuudessa negatiivinen. Että hei, meillä on nyt äh, puolet vähemmän kouluaamiskeluja. Niin silleen, okei, okay, näin on tapahtunut, mutta meillä on silti tämä X määrä että, <laughs> Että ei me varmaan voida olla sille. että, ah, okei, okay, no niin asiat tapetalta, ne niin puolet vähemmän kouluammuskeluja tyylisesti. Et siinä voidaan yrittää pysyä kartalla asioista, mutta mä en ymmärrä sitten, kun se salakavallisesti menee siihen puoleen, että yritetään sanoa jotenkin, että hei, asiat on hyvin tietyllä tavalla tyyliseen puoleen, missä pitäisi olla semmoinen aika iso raja-aita tietyssä mielessä. Toki, jos ei yhtään kouluammuskelua, niin okei, okay, joo, tietenkin. Siinä kapeassa perspektiivissä se on hyvä, että ei ole yhtään kouluammuskelua vuoden aikana. Mahtava juttu. Silloin on no, niin joo, mahtava. Mutta jos siellä on yksikin, niin ei me voida mennä sanonille niin sen äärellä. Että, niin kuin, vaikka nyt tapahtuu tämä yksi kouluammuskelu tänä vuonna, niin me pitää nyt muistaa, että niin kuin, meillä oli aikaisemmin vuonna useampia kouluammuskeluja. Nyt on vain yksi. Niin me pitää nyt asettaa nämä aset perspektiiviin. Niin se, e ei. E ei. Mutta e jos joku esittäisi argumenttia, että et nyt meillä on tämä yksi koska tämä on osoitus siitä, että nyt meillä on ä, taas tämä iso ongelma tietyllä tavalla, niin ei, sitä argumenttia ei voi tehdä. Siinä voi käyttää vasta että hei ei, koska niinku, meillä on tämä trendi ollut tämmöinen, että ei tämä ole nyt mikään niin nouseva trendi tai muuta. Et mun mielestä tässä ei käytä kauhean paljon silleen, varovaisuutta ja reflektiivisyyttä, että missä tilanteessa on hyvä argumentti tietyssä mielessä ja mitä se kannattaisi esittää itsessään. Koska se, mihin mä törmään jatkuvasti, on niin semmoinen, että en tiedä, että mä vaan törmään tietenkin, se on niin oma, oma, oma tota, puolueellisuus siinä vinouma. Mutta jos tota, et, et joku vaikka puhuu, että Suomen työttömillä on huono asema tässä ja tässä, se joku sillä. No ja sitten katsotaan, niin joskus aikaisemmin oli vielä huono, ei vittu kiinnosta, <laughs> mikä vittu argumentti tämä on. Se on argumentti silloin, jos mä väitän niin eksplisiittisesti, että Suomessa työttömillä on nyt paljon huonommia asiat kuin aiemmin. Jos mun argumentti on sitä muotoa, niin silloin. Mutta se aina, se jotenkin troja hevosen omaisesti aina kuljetetaan kaikki niihin missä puhutaan niin jostain nyt olevasta, tällä hetkellä olevasta ongelmasta. Niin ollaan se, joskus aikaisemmin on huonommin. Joka on vähän samanlainen, että joku on silleen, no mutta Afrikassa on nälkäisiä lapsia, mitä sä valitat. okei, okay, joo, selvä. Okei, okay, okay. Joo, sekin on ongelma. Mutta niinku, miksi, miksi mun ongelma lakkaa olemassa sen takia? mulla ei yhtäkkiä ongelmaa, koska siellä, siellä, on jossain X-paikassa huonommin tyylisesti. Sekin on vähän sama tyylinen argumentti. Et mun mielestä meidän pitäisi vähän kelailla sitä asiaa. toinen, missä se voi olla ihan täysin legitti, on vaikka just tämmöiset äh, todennäköisyystilastoharhat tietyllä tavalla, tai ei, ei se ole tilastoharha, mutta siis niinku todennäköisyyslaskelmaan liittyvät tota, äh, harhat, mitä ihmisillä on. Just vaikka tämä esimerkki, että äh, miten ylikorostuneesti ihmiset kokevat haihyökkäyksiä, vaikka tapahtuu Yhdysvalloissa, kun ihmisiltä on selvitetty, että niin kuin erilaisia riskejä, että mitkä ne kokee, että on mahdollinen riski, niin siellä on ihan äärimmäistä ylikorostuneisuutta siitä, että ne luulee, että haihyökkäys voisi tapahtua, vaikka tietenkin todellisuudessa tilastollisesti se on äärimmäisen epätodennäköistä. Tai vaikka ihmisten kokemukset siitä, että, että lentokoneissa matkustaminen on paljon turvattomampaa kuin mitä se oikeasti on. Siinä ne argumentit pätee mutta tota, ei me silti olla sillä, että ei meidän tarvitse enää olla huolissaan siitä, että mennäänkö lentokoneet alas, koska meillä on, se on tilastollisesti näin turvallista <tryllisesti> tyylisesti. Meidän asiat niin paljon paremmin nykyään. Miksi sä huolehdit tuosta, että meillä on joku turvallisuusriski lentokoneliikenteessä? Ei sun tarvi huolehtia. Katsoppa vaikka 50 vuoden ajan taakse, että kuinka paljon niitä turvallisuusriskejä oli. Ja nyt sä valitat tästä turvallisuusriskistä äärimmäisen omituinen pointti nostaa esille. Jos sä tiedät turvallisuusiskin, niin itsestäänselvä asia puuttua siihen turvallisuusiskiin. Jos sä tiedät ongelmaa yhteiskunnasta, itsestäänselvä asiaan puuttua siihen ongelma yhteiskunnassa niin nostaa se asia esille. Vastaus ei ole. me luin tämmöisen faktojen maailmakirjan, jossa niinku voidaan oikeasti todeta, että niinku ongelmia on paljon vähemmän yhteiskunnassa nykyään kuin aiemmin. Mikä vastaus asiaa, että jos me nostaa esille joku ongelma yhteiskunnassa? Ei mikään. Tähän mä en pysty itse ainakaan keksiä mitään järkevää perustetta niin kuin tuoda näitä esille. Mutta edelleen, sillä on pointtinsa, jos joku esittää argumentin muodossa, asiat on huonommin nyt kuin aiemmin. Jos joku esittää asiat näin, silloin se on pätevä argumentti. Jos joku sanoo, että nyt on tosi huono asia X, niin silloin ei mitään järkeä alkaa selittää Afrikan nälkäisistä lapsista tai siitä, että asiat on nykyään paremmin. Että tässä pitää olla silleen varovainen miettiä sitä asiaa pidemmälle. Mutta ehkä eskuvaltaja jos nimenomaan vastaa tämän tyyliseen kommenttiin, että joku sanoi, että asiat on nyt paljon huonommin kuin aiemmin. Mutta siinäkin mä kyllä sanoisin, että meillä on joskus tilanne semmoinen, mikä voi olla niin, että meillä on nykyään joku asia oikeasti huonommin, mutta kokonaisuudessaan asiat on paremmin. Tai itse toinen asia, missä mä näen tätä Trojan hevosta liikuttavan. joku, vai joku vaikka sanoo, vaikka ilmastonmuutos on nyt tällä hetkellä huonommin, ja joku se, no itse asiassa meidän regulaatiot ja muuta parantunut huomattavasti ympäristöasiassa. Pitää paikkansa, tai mä itse asiassa varma pitääkö se paikkansa, mä itse tiedät, voi olla, että se oikeasti ei pidä paikkansa, mutta mut siihenkään ei voi jotenkin tota, mun mielestä salakuljettaa sitä asiaa. <coughs> mutta joo. Mit biafrat kongot ja niin edelleen, Bangladesit. Maailma on todellakin muuttunut oikeaan suuntaan, vähemmän väkivaltaiseksi. On tärkeää tietää se, koska jos ei sitä tiedä, ei osaa asettaa oikeita kysymyksiä, mitä me on tehty oikein, että maailma on mennyt tässäkin suhteessa oikeaan suuntaan. Sieltä voi löytyä vähän vinkkejä myöskin siihen, mitä meidän pitää tehdä Ukrainan suhteen, mitä meidän täytyy tehdä, että näitä tulevaisuuden Ukrainoita ja muita tulisi yhä vähemmän ja vähemmän. Joo. Mitä meidän pitäisi tehdä? Itse asiassa tuosta myös tuli mieleen se, että, että tässä on myös taas kerran se tilastoharha, missä niin kuin <tii> pitää ymmärtää se, että, että tietyllä tavalla asiat voi muuttaa myös muotoa. Se, mistä sotatutkimuksen puolella kyllä erityisesti puhutaan, niin on se, että selkeitä sotia ei käydä enää niin paljon kuin aikaisemmin, mutta soditaan jatkuvasti, mutta ikään kuin jonkun proksin kautta tietysti mielessä. Jos esimerkiksi katsoo vaikka ää, tota Syyrian tilannetta, niin mehän huomataan jatkuvasti, että Venäjä. Kiina tai Yhdysvallat eri puolilla eri konflikteissa on selkeästi mukana niissä, kuten myös Ukrainan sodassa Yhdysvallat on ihan selkeästi mukana siinä sodassa, mutta ei tietenkään sillä, että ne olisi oikeasti sillä, että ne olis sotimassa siellä, mutta ei voida kiistää, että on massiivinen vaikutus, että miten Yhdysvallat antaa aseita, resursseja ja kaikkea muuta Ukrainalle. Ne ihan yhtä hyvin voi sanoa, että ne on sodassa mukana. Niin jos sitten tilastollisesti katsoo, että no onko maat julistanut sodan tai oikeasti sotimassa, no ei mutta sitten me ei herätä kysymystä, että okei, missä kaikessa suurvallat on mukana sotilaallisesti ilman, että ne on julistanut sotaa tai mukana sodassa. tämmöisetkin olisi ihan silleen hyviä reflektoitavia kysymyksiä, mutta sitten ollaan että nykyään on vähemmän sotti, Okei, no voisikohan olla niin, että sodat on vaihtanut muotoa aika paljon. Ja ne on mennyt enemmän sellaiseksi hybridisodankäynniksi, sellaiseksi, missä on aina vaikea ehkä tunnistaa, että milloin se on sodankäynti ja milloin ei että tehdään vaikka jatkuvasti kyberiskuja ja muita, mutta ei ole julistettu sotatilaa. Jatkuvasti ollaan niin kuin, hei, niin kuin jonnekin ydinvoimalainen suhteen esimerkiksi tapahtunut niin iso kyberhyökkäys joskus vuosia sitten, mutta <laughs> ei se ole mitään tekemistä konfliktia, se oli semmoinen vaan tapahtui, että vaan tilastoidaan tämä eri tavalla. Onko sitä enää oli asiat huomenna, sitten samat henkilöt kehuskelevat, kuinka niiden lapsuus oli parempaa? Joo, semmoista tapahtuu meidän aika paljon. Mutta kyllä se esimerkiksi edelle, mitä tulee väkivaltaisuuteen, niin sekin on mun vähän omituinen ottaa taas kerran keskiarvoisesti jotain hirveän isoja asioita. Mä en tietenkään tiedä, mihin tilastoon tota, valtaa tarkemmin vetoa, mutta jos me katsotaan vaikka Suomessa väkivaltaisuutta, niin se on selkeästi trendinomaisesti ollut laskussa, mutta sitten se on taas ollut nousussa. Että sekin riippuu, että mistä me niin otetaan niitä yksittäisiä kohtia. Kun meillä voi myös olla semmoinen, että vaikka laajamittainen trendi voisi olla alaspäin, niin me ei voi olla tuo piikkejä, niitä piikkejä pitäisi huomioida. Niin me olla siitä, no, trendi on pitkällä aikavälillä ollut silti laskusuunnassa. Okei, ihan sama. Miksi meillä on tämä piikki nyt täällä? Pitäisikö tästä herätä jotain? Ja sitten samalla tavalla jotkut tehdyt muutokset tällä hetkellä voi olla semmoisia, että ne heijastuu vasta kymmenen vuoden päähän tai vasta viiden vuoden päähän. Eli esimerkiksi jos varhaiskasvatuksessa tulee jotain ongelmia niin jossain asioissa, ne, ne, ei välttämättä näy ihan heti siinä, mutta ne voi näkyä sit siinä, kun se, ne ihmiset kasvaa, niin ne voi näkyä silloin, vaikka on mielenterveysongelmina ja muuna tämmöisenä. E, näissä on monia sellaisia asioita, missä mun mielestä vaan niin kadottaa se nyanssi aika täysin. Niin kuin tietysti mielessä että tosiaan, ne no ihmisten vaan pitäisi oikeasti lukea näitä niin tilastoja, että, että me paremmin. E, joo, totta kai hyvä, jos nyt selvitetään, mutta niin kuin, siitä voi myös jäädä aika väärä niin käsitys asioista siitäkin. Et, hmm. palata siihen, että osapuolta armeet kootaan johonkin pelolle ja kävellään kiväärikantamaan päähän toiset, kun ne ampumaan, joina oli hauskoja aikaa. Missä vaiheessa lopetettiin? Me Napoleonin aikaa, niin tehtiin vielä. <laughs> Mutta se on varmasti ollut hauska, joku on ollut silleen, että hetkinen, miksi me tehdään näin? Ja sitten tehdään yllätys, että kaikki on, mitä vittua, se rekoitti sotimisen ja sitten se ää, trollina siellä vaan paikan päällä. Et Mä itse muistan, että mun mielestä jossain elokuvassa käsiteltiin itse asiassa tätä asiaa. Mulla on muistakuvat joku Mel Gibsonin elokuva. Että et siinä oli jotenkin sillään, että... ne, tota, mulla oli hämärä muista, että, että oli silleen, että, me, jaa, mennään nyt tuonne pellolle ampua toisiin, ja sitten oli hetkinen, mulla on parempi ja sitten se oli just tehnyt jonkun yllätysjäkkäyksen tai sissihyäkkäyksen tai jotain. Ää, en itse asiassa mulla diipa tai kommentti tuolla aikaisemmin, ää, tai voin heidän vastaa siihen. Ää, tai lukee Fakteen maailma, ihan hyvä teos, voi kyllä suositella jotenkin ihmisille, jotka ajattelevat, että nykyinen maailman tilanne on huono. Mä, mä käsitän tätä osaa paljon, mutta varmasti en usko, että siitä on erityistä haittaa lukessakin Kyllä kirja. on taas aika missä aseet olivat kehittyneet riittävästi, ei tarvinnut olla enää rivissä ampumassa toisiaan. Joo, mutta niin kuin ilman, että asiat olisi kehittynyt, niin ei se silti tarkoitu, että pitäisi olla, tai siis toki siis se rivi, siis sillä on teki syynsä, että on niin kuin se tyyppi, joka ää, lataa sen aseen ja kaiken ja sitten toinen ampuu, mutta niin kuin, kyllä niin miakoilla muillakin on voitu tehdä ihan siis sellaisia yllätyshyökkäyksiä ja että tota, ää, mutta mut siihen, siihen oli kyllä jotain syitä, mitä mä en enää muista. Mä vaan muistan, itse asiassa mulla on muista, että ainakin kouluhistoriatunneli joskus käsiteltiin tätä asiaa, että siinä käytiin läpi, että miksi näin toimittiin, mutta mä enää muista, miksi, <laughs> miksi siinä oli se. Että, että, että joku siinä oli kyllä joo. Siinä vähän ensimmäistä maailmasta on tapahtunut muutos ja ranskan ja kehityksestä jälkeen, jonka huomaa sotilasuniformusta. Okei. Okay. ehkä usein mielenterveysongelmat alkaa tosiaan just siinä parikymppi tienoilla vielä myöhemmin. Joo, on vähän se ongelma, että sit me tehdään jotain hirveitä säästöjä ja sit me ollaan jossain vaiheessa Mitä, mistä nämä kaikki ongelmat johtuu? Varmaan siitä, että nykynuorissa pelaa väkivaltaisia videopelejä. Että Puh. tota mutta on tämmöinen tyypillinen ehkä poliitikon ratkaisu, mikä voi olla sillä, että kiistetään jonkun ongelman olemassa ollut niin pitkään kuin mahdollisesti, kun se on olemassa, niin tai että ei enää tällä asialla voi tehdä mitään. Se on myös yksi hyvä, yksi hyvä, taktiikka, mitä voi tehdä, tai se siis strategia. Saada kasvatettua tasa-arvoa maailmassa. Tämä maailma on aivan sietämättömän epätasa-arvoinen paikka. Me vaurastutaan koko ajan. Se on se ensimmäinen, se on se, missä... Me... Mutta meillä kaikki asiat paremmin ennen, mitä se selität. onnistuttu se reaalinen vauraus henkeä kohde Suomessa on viisinkertaistunut niistä mun kansakouluajoistani. Eli meillä on viisi kertaa enemmän oravanahkoja tai seteleitä takataskussa, joilla me voidaan hankkia itsellemme parempaa, onnellisempaa maailmaa, enemmän vapaa-aikaa, enemmän mahdollisuuksia, koulutusta, turvallisuutta, kaikkea tämmöistä. Ja maailma tulee kohisten perässä. Maailma myöskin vaurastuu, on vaarastanut viimeiset parisataa vuotta. Se on varmaan se ehkä se ensimmäinen, joka on saanut myöskin sodat ja väkivallan vähenemään, koska maailma ei ole enää nollasumma peliä mä voin vaurastua ilman, että mun tarvitsee sitten ottaa jotain pois. Tai me, tämä maa voi pärjätä ilman, että se on kedeltäkään toiselta maalta pois. Mutta niin kuin Ukrainastakin nähdään, tämä prosessi on vielä kesken. Kipsen lep, näitä patriot, just saa Okei, okay, jos mä... <köh> Muistelen, että se oli jotenkin jenkkeihin liittyvä. Sit on niin äärimmäisen pitkä aika, mutta jotenkin jäänyt mieleen. Äh, mutta vaaroinen kasvojen ei keneltäkään pois itässään äh, No ilmiselvästi varmasti Esko on ja on sitä mieltä, että jossain vaiheessa se on, jos nyt vaan mietitään siis jotain semmoista, että Sanotaan, että vaikka yhdellä ihmisellä kun mä vauraus, niin varmaan se on joltain pois. Eli varmaan Eskuvalta on pakko olla sitä mieltä, että jossain pisteessä yksittäiselle ihmiselle kertynyt vauraus on joltain toiselta pois. Nyt vaan tietää mistä se piste tulee. Koska mä en usko, että Eskuvalta oikeasti on sitä mieltä, että ei ole mitään pistettä, missä vauraana keskittyminen yksittäiselle ihmiselle ei ole ongelma. Tai yksittäisille ihmisille. Ehkä vähän sillä omituinen pointti tässään Mutta tota, just nimenomaan tämä, että vauraus, joka on kertynyt, niin miten sitä vaurautta käytetään. Ja tämä on sen takia, miksi mä ainakin itse pyrin jotenkin asettaa ihmiset ymmärtää rahan semmoisesta perspektiivistä, että raha on sama kuin valta, joka on aika helppo saada ihmistolle samaa mieltä. Teistä varmasti jokainen ymmärtää, että jos mitä enemmän rahaa sulla on, sen enemmän valtaa sulla on. Että esimerkiksi ihan oikeusjärjestelmässäkin Kuten tiedätte, niin aika monissa yrityksissä on legal, tai en tiedä kuinka moni tietää, mutta siellä on legal. Siellä on se tota, puoli, missä on paljon niitä pukutyyppejä, <coughs> ja ne on aika valtavia, niinku, niillä on paljon valtaa, jos on niitä pukutyyppejä käytettävissä. Ja silloin se yritys on vahvempi oikeusjärjestelmässä kuin mikään tyyppi, jolla on vähemmän sitä oikeusvaltaa. Toki joskus voi tapahtua tietenkin niin, että ne häviää jonkun asian, mikä on mahdollista, mutta silti lähtökohtaisesti niillä on enemmän valtaa. Ja jos sulla on valtaa, rahavaltaa, niin sulla on myös neuvotteluvaltaa. Rikkaat ihmiset sanoo, että mä lähden pois täältä ja sitten teette verouudistuksia jossain kunnassa tai muussa, mitä tapahtuu jenkeissä. Ja se on mahdollista käyttää sitä valtaa. Eli jos me nyt käytetään loogista ajattelua, niin mikä mun mielestä pitäisi olla yksinkertaista ajattelua, että rahaa valtaa ja jotkut voi käyttää sitä valtaa muuttaakseen ympäristöä enemmän kuin toiset, Palataan Eskuvaltajan pointtiin, että se ei ole nollasumma peliä. Vaura, toisen vauraus, se ei toiselta pois. Voiko nämä asiat pitää paikkaansa? Vaikka haluais, tai, tais, Mä sanoin, että, että sä voit ihan niinku, tota, koherentisti uskoa, että vaurauden saaminen ihmisillä on hyvä asia, että ihmiset saa vaurautta, ja samaan aikaan uskoa, että se on muilta pois. Ne on mahdollista uskoa molempia aikoja ja kokea vielä, että se on eettistä. Sä voit vaikka käyttää Rollsin heroperiaatetta ja ä, ajatella asiaa niin, että vauraus on epäoikeudenmukaista itsessään, mutta mikäli epäoikeudenmukainen vauraus loppupeleissä tuottaa enemmän hyvinvointia, niin se on oikeudenmukaista. <laughs> niin sä voit esimerkiksi ajatella näin, ota toi vaikka omana työkaluna äh, estääksesi sikäviä ajatuksia tapahtumasta sun päässä. Ä, mutta silti sä et voi väittää, etteikö vauraus ole joltain toiselta pois, niin se sun pitäisi mun mielestä jotenkin pystyä hyväksymään. Tietenkin mitä enemmän yhteiskunnassa on mekanismeja, jotka estää sitä, että kuinka paljon raha on valtaa. Eli, eli on, on siis tapoja, esimerkiksi mietitään vaikka lobbaukseen liittyviä äh, tota, kiristyksiä tai sääntelyjä, missä sitä ra jollakin tavalla tehdään läpinäkyväksi tai sitä rajoitetaan, niin nämä on esimerkiksi keinoja, missä vähennetään rahavaltaa rahavaltaa hyvin paljon enemmän Yhdysvalloissa, koska Yhdysvalloissa yrityksillä on, ei melkein minkäännäköisiä niin tuota, esteitä. Ää, tota, sille, että kuinka paljon ne vaikka antaa rahoitusta jollekin yksittäisille poliitikoille. Kun taas sitten joissakin Euroopan maissa tai aika monessakin itse asiassa Euroopan unionin tasolla on niitä, näitä läpinäkyvyysjuttuja ja kaikkea tällaisia, mitä siihen liittyy. Että sä et voi vaan randomisti antaa 50 miljoonaa euroa jollekin ehdokkaalle sillä, että hei tee näitä kivoja päätöksiä mulle. <laughs> että et siinä on jonkun näköisiä vähän kysymysmerkkejä, mitä heräsit siitä. <hah> muistako yläkoulussa historiaopettajana, että näyttää leffa. Joo, se, se, on aina hienoa, kun opettajat näyttää leffoja. Me itse asiassa eikä opettaja näytti, tota, tai me katsottiin kokonaan Ride TV-sarja, se oli hauskaa. Mutta mut, mut niinku, et, äh, sitä mä aina ihmettelen, että miksi tämmöisiä äh, perusaseita ei voi keskusteluissa oikein hyväksyä ja miksi niinku, siitä pitää vänkää tietyllä tavalla vastaan. Ehkä sen takia, että ihminen luulee, että jos se hyväksyy sen lähtökohdan, niin sen, pitää heittää kaikki, se, sen pitäisi hyväksyä sitten kulakille kaikkien heittäminen tai jotain tämmöistä ihmeellistä. Ja meillähän näkyy se politiikassa tälläkin hetkellä Helsingin kaupungissa vaikkapa, että mitä enemmän asioita yksityistetään, niin sen peria periaatteessa siinä mielessä sitä enemmän annetaan sitä valtaa rahalle tietyssä mielessä. Ihan siis sillä, että jos ajattelee, että ja jos sä saat parempaa terveydenhuoltoa yksityiseltä puolelta, se tarkoittaa, että sulla on paljon enemmän valtaa sun omaan elämään sillä, että sulla on rahaa. Että tota, se on esimerkiksi yksi aspekti siinä. Ja jos miettii vaikka vihreitä tai muuta, jotka todennäköisesti on hyvin koulutettuja yli keskiluokkaisia ihmisiä niin totta kai ne haluaa, että niiden rahalla on valtaa. Että miksi ne on sitten hamstrannut rahaa, jos ne ei voi käyttää sitä, että ne voi selkeästi saada paljon isompia etulyöntiasemia muihin ihmisiin verrattuna. Sen takia politiikka näyttäytyy ja näkyy aika vahvasti semmosena, että ne, jotka on hyvinvoivia, hyvä tulosi ihmisiä, luo semmoista politiikkaa, mikä valehdellaan olevan joku vapauden maksimointi juttu kaikille ihmisille, kun todellisuudessa on vapauden maksimointi just nimenomaan heille ja heidän kaltaisille ihmisille. Et se pitää paikkaansa, että se maksimoi heidän vapauttaan että et, et he voi hyödyntyä oikeasti sitä rahan valtaa itsessään. Sen takia kokoomus ja muut hakee nimenomaan, puhuu siitä, että hei, paras tapa saada köyhille ihmisille enemmän rahaa alentaa verotusta, <laughs> koska verotuksen alentaminen tietenkin vaikuttaa myös hyvät ihmisille. Mutta tietenkin se esitetään niin, että se on paras tapa parantaa köyhien ihmisten asemaa. <laughs> et, tota. tai sitten jos mietitään kaiken näköisiä verohelpotuksia ja muita, mitä on olemassa, Nimenomaan muille köyhille ihmisille. Kotitalousvähennykset ja tämän tyyliset asiat. Mutta joo. Näitä tässä videossa. Ja osittain siinä on se, että tämä vauraus on jakaantunut niin epätasaisesti niin Suomen kuin maailmankin mitassa. On hyvin moni kauhistelee sitä, että maailman kymmenen rikkainta ihmistä omistaa niin ja niin suuren osan maailman vauraudesta. No ei se ole se varsinainen ongelma, vaan se, että kun katsotaan sitten Suomessa tai maailmassa tätä tulonjakoa, niin se on aivan liian suuri se haarukka. Katsotaan täältä köyhimmästä kymmenyksestä rikkaimpaan kymmenykseen. Eli ihan turha kauhistella jotakin Elon Muskia tai Bill Gatesia tai muita näitä supermiljardöörejä. Meidän Suomessa täytyy kauhistella omaa itseämme tätä hyvin tulevaa keskiluokkaa, johon mekin sitten ainakin laajasti määriteltynä kuulumme. Maailman mitassa me olemme rika, superrikasta yläluokkaa. Eli me olemme se ongelma, että me emme saa tai ole vielä saaneet tätä maailmaa tulemaan tarpeeksi tasa-arvoiseksi. Emme ole saaneet itseämme välittämään tarpeeksi niistä, joilla ei mene niin hyvin kuin meillä. Tässä nyt eh ehkä siinä, että jos on äärimmäisen rikkaita ihmisiä, niin tietenkin tilastollisesti, tulonjallisesti se ei ehkä on niin, mutta sitten jos me puhutaan nyt niin muista, niin Esimerkiksi Yhdysvaltojen osalta niin siellä on tosi paljon tämmöisiä tosi rikkaita miljardöörejä, niin sillä alkaa olla oma vaikutuksensa. Ja myös jos on äärimmäisen rikkaita yksittäisiä henkilöitä, niin ne alkaa olemaan valtion budjetin kokoisia ihmisiä. Niin sitten esimerkiksi Elon Muskin tapauksessa voidaan vaikuttaa sodan käyntiin merkittävästi yksittäisellä päätöksellä. Et se on vähän semmoinen suunta, mikä vie semmoiseen tota, skifityyliseen dystopiaan jossain kyberpunkissa, missä on käytetty tämmöisiä feodaalilordeja tietysmielessä, mielessä, joilla on hirveän paljon valtaa vaikuttaa kokonaisen maan politiikkaan, niin mä sanoisin, että se on vähän liikaa valtaa yksittäiselle ihmiselle. Mikä mä että valtasanan tässä, mun mielestä määrittelisi aika selkeästi, mutta valta on kyky vaikuttaa ympäristöön. Henkilökohtainen taloudellinen riippumattomuus valtaa tässä määritelmässä on. Se on kyky vaikuttaa suomaan ympäristöön. Että se vallan niin kuin, käyttämiseen, niin liittyy vaan siis se, että, että sillä on niin kuin, skaala tietyssä mielessä. <coughs> Toki jossakin mielessä voi nähdä, niin kuin, että, että, että valta vaikuttaa Suoma-ympäristöäkin voi olla sellainen, mikä menee aika monen muun ihmisen kustannuksella. Siis sanotaan vaikka näin, itsestään itse asiassa nämä on ihan oikeastaan oikeat esimerkkejä, että sä ostat jonkun kokonaisen saaren itsellä ja häärät kaikki ihmiset siellä tulos, niin se periaatteessa käytät sitä omaa riippumattomuutta ja valtaa määritellä omaa ympäristöä aika monen ihmisen kustannuksella siinä tilanteessa. Että et se voi olla tällä tavalla. Mutta jos joku on riippumaton, niin se on silloin valtaa tietenkin määritellä sitä omaa elämää. Et jos nyt ajatellaan tämmöistä niin sarjakuvamaispahismaisesti tätä asiaa, vaikka edelleen kyseessä on oikea esimerk esimerkki tai niitä esimerkkejä aika paljon, missä näin on käynyt, Ä, niin Silloin sä oot samassa asemassa, että et, et tosiaan jos sanotaan, että vaikka voitat et Lotossa 15 miljoonaa euroa, niin se on taloudellinen riippumattomuus siinä tilanteessa, niin sitten sun ei tarvitse tehdä töitä, sä käyttää kaiken aikaa ja muiden läpisaamiseksi. Jonka takia aika yleistä, jos katsotaan musiikkiartisteita tai mitä tahansa taiteen alalla työskenteleviä ihmisiä, niin aika monesti sellaiset, jotka on menestynyt, niin tulee rikkaista taustoista. Ne on tietenkin ollut ahkeria, ne on tehnyt niin kuin hommansa eteen asioita, mutta niiden etulyöntiasemat on niin massiivisen erilaisia verrattuna muihin artisteihin. Jos joku on Yhdysvalloissa esimerkiksi joutuu tekemään kahta työtä, että se jotenkin elää siellä, ja sitten sen lisäksi sen pitäisi sillä yhden, vapaa, yhden tunnin vapaa-ajalla tai kahden tunnin vapaa-ajalla yrittää jotenkin harjoitella musiikkia, niin sitten ei tule kauheasti. Verrattuna sitten joku tyyppi, joka pystyy, jota lennetetään yksityistunneille joidenkin maailman johtavien tuottajien ja muiden kanssa, jos voi käydä läpi kaikki niinku suoraan oikopullut näissä asioissa, jotka pystyy kaikki niinku saamaan maailman parasta koulutusta ja muuta, ja sitten sulla on kaikki aika ja vapaa-aika käytettävissä siihen, niin sä oot muusikkona ihan eri tilanteessa. Plus sitten, että jos sun pitää saada sun demo levyyhtiöllä, niin sitten se faija on vaan silleen, että joo, joo, se on mun paras kaveri, toi maailman isoimman levyyhtiö, tuota, toimitusjohtaja, <laughs> niin tota, tässä on levytysdiili, tyylisesti. En nyt ihan mitään tä täysin paskaa sinne laita sinne julki, mutta se on aika ilmiselvä se erilainen etulöintiasema siinä tilanteessa. <coughs> Tai no okei, okay. mä tiedän periaatteessa, jos kyseessä poppitähti, niin ei se nyt ihan niin taitava tarvi välttämättä olla, kun jotkut kirjoittaa sun lyriikat ja tekee sen biisin ja tuottaa sen biisin ja miksaa sen ja sulla laulutaidotkin voi olla vähän sinne päin. Tota. Mutta toki on olemassa siis tällainen tosi rikkaista suhteessa tulevia artisteja, jotka on myös taitavia. Koska ihmisillä on vähän se, että jos sä oikeasti käytät aikaa hyvän opetuksen ääressä johonkin tiettyä asiaa siihen opettelemiseen, niin sun taidot kyllä kehittyy hyväksi, jos sulla on motivaatiot siihen. Et tietenkin siellä on yksilökohtaisia eroja taustalla, mutta jos oikeasti on syvällä musiikin maailmassa, niin sä huomaat aika nopeasti, kun sä kuuntelet niin kun valtaviran ulkopuolella olevaa musiikkia, niin siellä on paljon taitavempia artisteja, paljon parempia artisteja, jotka ei todellakaan saa sitä spottivaloa, koska niillä ei ole tämmöisiä yhteyksiä. Ää, ja sitten, se erot ei ole niin isoja musi musiikkiartistien välillä, jos, jos otetaan joku vaikka äärimmäisen tekninen asia, kuten vaikka jazz niin jos, jos on aika paljon sille, opeteltavaa taitoa ja muuta, toki jatse ei vaan siihen, että kuinka teknisesti taitavasti sä soitat sitä, tai ehkä klassinen musiikki mun mielestä ehkä vähän enemmän tyypistyy siihen, mutta itse asiassa klassinen musiikki on vaikka parempi esimerkki, joku varmaan ehkä saattaa vihaamaan, joka tykkää ehkä enemmän klassisesta musiikista, mutta ei, ei mun mielestä voi kiistää sitä, että eikö se paljon vahvemmin pyri semmoiseen niin uskolliseen tulkintaan ja muuhun, että siinä ei ole niin todellakaan niin paljon isompaa semmoista luovaa puolta, mitä jatsis voi olla niin tota, ei ihan hirveän massiivisia ne erot niiden ihmisten välillä, kun ne soittaa niitä asioita niin kuin äärimmäinen yö- ja taivas tyylisesti. Että tota, mm. mutta joo, <coughs> tämä vaan palaa ehkä vaan tähän aiheeseen, mikä vaan ärsyttää, kun yritetään puhua jostain superihmisestä. Ikään kuin, että jotkut ihmiset on 5000 kertaa kyvykkäämpiä kuin toiset tyylisesti. Ja jos ne on menestyneitä, niin se on osoitus siitä. Ja nyt itse asiassa liittynyt tähän alkuperäiseen pointtiin, mistä mä lähdin liikkeelle, mutta tota, joo, mennään videoon. Tää voisi heittää vielä yhden vähän raskaamman kirjalukusuosituksen. Ö, mennään tänne filosofian puolelle. Siellä yksi mun Ehdottomista suosikeista jo vuosikymmeniä sitten filosofi alkoi puhumaan tietämättömyyden verhosta. Eli minkälainen maailma meidän pitäisi tehdä? Semmoinen maailma, ajatellaan, että tämä maailma on. Niin kuin, roolissa? On niin kuin roolipeli, jossa me ei tiedetä sääntöjä, mutta me saadaan itse keksiä siihen pelin säännöt. Ja jekku on siinä, että me ei tiedetä silloin, kun me niitä sääntöjä tehdään, mikä on se meidän roolimme siinä pelissä. Hmm. Konkreettisesti, ö, haluaisitko sä maailman, jossa on orjuutta? No. Jos et voi itse tietää, että tuleeko sinulta siinä maailmassa orja vai ei. Eli tämä tämmöinen reiluuden maailma, jota kohti meidän täytyisi pyrkiä menemään. Miten yksittäinen kuuntelija voi omassa elämässään tai teoissaan tuoda enemmän tätä tasa-arvoisuutta esille? Ö, keinoja on lukemattomia. Yksi on ihan brutaali. Anna rahaa hyvään tarkoitukseen. Ö, Hyvin. Mä yritän antaa, mutta en ole läheskään niin hyvä ihminen kuin esimerkiksi ystäväni Syksy räsäinen, joka antaa paljon enemmän kuin ne raamatulliset kymmenykset tuloistaan semmoisiin tarkoituksiin, mitä hän pitää hyvänä. Mutta jokainen meistä voi antaa, auttaa keräyksiin, erilaisiin luotettaviin organisaatioihin. Plaan, pelastakaa lapset, punainen risti, Unicef. Lista on lopulta, on voi sieltä katsoa, mikä tuntuu itselle sopivimmalta. Jokainen sentti auttaa, jokainen euro auttaa kuka tahansa voi kympin kuukaudessa antaa hyvään tarkoitukseen. Voi toimia omalla esimerkillään, omassa lähiympäristössään niin, että maailma menee sinne oikeaan suuntaan. Katsoa vähän muutakin kuin omaan napansa. Koska kaikki me ja mä itse mukaan luettuna ollaan erittäin hyviä omaan napaan tuijottamissa, omaan itseen, minä, minä, minä siihen käpertymisessä. Ja yrittää myöskin muistaa sen, että se lähimmäinen, meillä on ne omat lähimmäisemme, sehän tarkoittaa lähi, lähellä olevaa, mutta nykyisessä maailmassa, jota maailmalla olisi tulevaisuutta, niiden lähimmäisten täytyy käsittää koko maailma. Meidän täytyy, emme voida vaan alkaa rakentaa muuria vaikkapa Suomen ympärille, vaikka se joidenkin mielestä tuntuukin houkuttelevalta, vaan meidän täytyy rakentaa niitä siltoja, hmm. harrastaa sitä, niin kuin Eli Alenius, vanha ajattelija, puhui planetarismista. Vaikka vielä aikaisempi ajattelija Pekka Kuusi tämä ihminen maailmakirjassa jo 40 vuotta sitten puhui lajikumppanuudesta. Että kaikki meidän lajin edustajat ovat meidän kumppaneita. Eikä tarvitse siihenkään lopettaa, koko maapallon elämä on meidän kumppaneita. Elää sillä lailla. Sen voi tehdä pienissä teoissa, is isoissa teoissa, mutta sitä on hyvä muistaa joka päivä. Se voi liittää vaikkapa osaksi siihen päivittäistä myötätuntomeditaatiota. meditaatiota. Hmm. Tai ihmettelen se, tai ihmettely kun, kun on, itse asiassa hauskan parvaarillinen vastaus, tietyllä hyvän tekeväisyyteen, niin se tämmöinen aristoteellinen eudaimonia, että niin elä, elä semmoinen, että sun oma elämä, elä vasta omalla tavalla, että oot vaikka joku juristi tai lääkäri tai mitä tahansa, ja tee, toteuta sun rooli hyvin, niin se toimit esimerkkinä muilla. Eli tämmöinen yksilötyhjiössä toimiminen, jonka ei varmasti ole sinällään huono asia, Tihän niin, mutta mä vaan näkisin, että hän niin mahtuu vähän muitakin toiminnan muotoja kuin pelkästään tämmöinen yksilöporvarillinen suorittaminen tietyssä mielessä, mutta tota, <coughs> niin, niin. tunteen myötä tuntuu myös niitä niin kuin muita eliöitä kohden. Niin, sehän on tuota, semmoinen ihmettely esimerkiksi, että, että on ihan turha nauraa puunhalaajille, koska puut ovat meidän pikkuserkkuja, Mennään tuonne jotakin tuhat miljoonaa vuotta taaksepäin, vaan murto-osa maailmankaikkeuden historiasta tuolla pihakoivolla. Ja sinulla on ihan kirjaimellisesti ollut sama kantaäiti, josta sitten lähti kaksi hyvin erilaista kehityssuuntaa. Yksi johti homo toinen johti sitten, mikä se mahtaakaan tuolla sitten latinaksi. Eli tämmöinen hämmästyttävä, todella ihmetyttävä, myötätuntoa herättävä asia, että me ollaan kaikki, kaikki elämää maapallolla on sukua. Aivan. Ja tietenkin semmonen paljon läheisempi mikä oli sata vuotta sitten hämmästyttänyt kaikkia tutkijoitakin fiksuimpiakin ihmisiä, että me kaikki ihmiset ollaan lähisukua. Silloinhan vielä aivan vakavissa ajateltiin, että esimerkiksi Afrikan mustat ovat eri rotua, hmm. oikein kirjaimellisesti eri rotua. Ja tietysti että tässä oli, että ei nyt ihan niin hyviä kuin me hmm. valkoinen herrakansa. Yeah. No harva nykyisin enää jotakin ylilautoja lukunottamatta kehtaa sillä lailla sanoa, Harva edes ajattelee niin, mutta siinäkin on taas se tiede, tieto on avannut meidän silmät ymmärtää, että sieltä me tullaan kaikki yhdestä alusta, samaa homo joka on siellä jossakin pienet, mustat, mutta pontevat ensimmäiset homosapiensit, joskus ehkä 300 000 vuotta sitten alkoivat ihmetellä ja miettiä, että mitä jos lähdetään kävelemään tuohon suuntaan ja päätyvät tänne Afrikasta muuhun maailmaan. Ja. Että me kaikki ollaan pikkuserkkuja keskenämme. Aivan. Mikä ihmetyttävä ja mainio asia. Kyllä. Mikä? Ja mikä velvoittava myöskin, että niin. ei me voida jättää, kaikkihan sukuaan auttaa. Niin. pitää siitä suuremman syyllä tuntea mm -hmm. sitä myötätuntoa myös, myös kaikkiin muita kohtaan. Jos sä saisit nyt välittää isolle osalle ihmisistä jonkun viestin, tässä on tullut tosi monta niinku hyvää kiteytystä, mutta jos olisi yksi viesti, viesti tai yksi lause, jonka sä välittäisit miljoonille ihmisille, mitä, mitä ne vois muistella käytännössä joka, joka päivä, niin mikä se sellainen olisi? Ihminen ei ole paha ja maailma on rakastamisen arvoinen paikka. Joka päivä kannattaa mielessään kirjoittaa yksi rakkauskirja ihmisille, jollekin henkilölle tai koko ihmiskunnalle tai joltakin siltä välillä ja kirjoittaa sitten toinen rakkauskirja maailmalle. Se on hyvin sanottu. Onko sinulla tähän loppuun vielä Braa saat. jotain Vien viestejä, sanottu. mitä sä haluaisit välittää niin kuin nuorelle, nuorelle uteliaalle, kekseleelle tyypelle, jotka ovat käytännössä astumassa nyt tähän oikeaan maailmaan? mä siteraisin nuoruuteni suosikki Jefferson Airplane ja ihanaa Grace ja laulajaa, joka lauloi sitten White Rabbit kappaleessa, että feed your head, ruokkikaa päätän. Tämä on super hyvä. Pian tähän loppuun, niin mistä ihmiset nyt voi löytää? Sä oot antanut omia kirjasuosituksia, mutta lisää tietoa susta tai ottaa yhteyttä sun tai löytää sun ajatuksia, tekstejä lisää. No mä oon kirjoittanut tota suunnilleen 15 kirjaa, niitä on myyty suoraan sanottuna älytön määrä. <laughs> niin ä, kyllä näitä pitäisi löytyä jokaisesta kirjastosta ainakin muutama kirja. Ä, no, en mene takaamaan, että pidätte niistä, mutta sieltä voi, jos mun ajatukset kuulostaa järkeviltä tai sitten niin älyttömiltä, tuothan täytyy saada lisää, että voi yltää tässä maarakon, niin niitä voi katsoa. Mutta eivät ole suinkaan ainoita. Kannattaa, kannattaa kaivaa esille jotain, millä ruokkii aivojansa. Ja mulla on myöskin sähköposti, se on geneerinä, nämä koitan vastata kaikkiin sähköposteihin. Puhelin on salainen, että mä saan nukkua yöt rauhassa, eikä kukaan soita ja hei mikä toi valo tuolla taivaalla välkkyy. Tuleeko tollasia? Tai tuleeko tollasia sähköposteja? Että niin? No mulla tulee varmaan lähemmäs tuhat sähköpostia ihan tuntemattomilta ihmisiltä vuodessa. Ja kiittämisiä, kehumisia, myöskin ihmettelemisiä, kyselyjä. Ja yritän vastata kaikille, ainakin lyhyesti. Joo. Hyvä. Kiitos. Esko. Kiitoksia. Kiitos, että katsoit tämän. Mit Joku loppu. Mainostus varmaan tulos. Öö, joo. Oh. ehkä mä mä sellainen ehkä lop- Itse asiassa Jalmafi oli mun hyvä haastattelija tässä. se pitää sanoa. Öö, mutta tota... Mua sillä hirveästi kiinnostaa, että, että, että onko se niin, että joku on nyt vaikka esimerkiksi tähtitieteen professori ja ä, puhuu sen alan ulkopuolella, että se on mulle ihan tietenkin ok. Totta kai me itse ä, ei koulutettuna henkilön, joka ei ymmärrä mistään mitään, puhuu asioista. Mutta tota, sitten se, mikä mua ehkä häiritsee näissä, on vaan just se, että ä, kun se on joku luonnontiede, niin sitten näille ihmisille annetaan sellainen halo, tota, pään että tämä pystyy puhumaan mistä tahansa, koska se on luonnontieteilijä. Että tietyllä tavalla joku sellainen paljon suorempi linkki, joka olisi vaikka joku vitu sosiologi puhumaan yhteiskunnasta, niin sitten ei, ei, nämä sosiologit tiedä mistään mitään, vaikka se on niinku se asia, mitä ne erityisesti tutkia, jos on lukenut paljon enemmän kuin mikään niinku todennäköisesti tähtitieteilijä on lukenut. Mutta toki on mahdollista, että joku tähtitieteilijä voi lukea. Tietenkin se on mahdollista, ei siinä mitään. Mutta mut semmoinen, niinku, mikä mua vaan häiritsee, on siis se, että mä en, mä en ymmärrä tämmöistä vinomaa, mikä on. Että kaikilla on itsestään selvää, että tähtitieteestä puhuu tähtitieteilijä, mutta sitten on joku täysin mysteeri, että miksi, miksi yhteis, jostain sosiologiasta puhuu sosiologi, niin tyylisesti, niin on mulla vähän okei. Okay. itse asiassa sama, sama on myös se, että tota, taloustieteilijöitä laitetaan puhua yhteiskunnallisista asioista, joka on taas kerran ihan siis ok, ei siinä mitään, mutta sitten se, että se on aina se taloustieteilijä tai tähtitieteilijä, ja jostain siis tämä astronomi-ilmiö tuntuu olevan aika yleinen, koska se nyt mietitään niin Esko lisäksi on myös Kari äh, Tai niin kuin, että joku, joku, joka liittyy fysiikkaan tai muuta tällaista. Syksyn Räisästä ei oteta niin paljon puhumaan, koska Syksyn Räisänä on poliittisesti väärällä puolella. Mut, äh, niin just tämmöistä poliittista asioista siitä on ehkä vähän vältetty enemmän tietyssä mielessä. Tähän on yhteiskunnassa tultu luonnontieteet, pidetään jostain syystä niin korkealla, että ohitetaan ja asiantuntijatkin. Niin, ja joskus oli aika, kun sosiologit oli oikeasti sellaisia, mitä kutsuttiin puhumaan asioista itsessään, tai myös filosofit, ää, toki jossakin yhteiskunnissa tämä yhä on niin, käsittää sen Ranskossa esimerkiksi, mutta ää, mä, mä vaan itse ymmärrän sitä, koska se ei ole kauhean älyllistä toimintaa tietyssä mielessä, todetaan, että lähtökohtaisesti kaikista huonoita yhteiskuntatieteistä saa puhua yhteiskuntatieteilijät, tyylisesti, entikö se, okei, okay. selvä. Et, et mun mielestä, no ehkä, ehkä, kulttuurin suhteen niin kyllä kirjailijoita pyydetään puhumaan, mutta mä en tiedä mikä siinä on ihme juttua siinä, että tämän no, kirjailijat ylipäätänsä on tietenkin se, että sä kirjoitat kirjan ja kirjailija, ei se oikein okay, ole mikään koulutus. Mutta tota, mä en tiedä mikä juttu siinä on jotenkin, että, että luonnontieteet on jotenkin oikeampi koulutus tietyssä mielessä, myös puhumaan kulttuuristakin, mikä on vähän silleen, että okei okay, selvä. Että totta kai kuka tahansa ihminen, jolla on akateeminen koulutus, niin väkisinkin osaa jotain alkeellisia vähintään analyysikeinoja ja pystyy siinä mielessä puhumaan vähän niin kuin kaikesta, koska pohjatason koulutus on kyvätä analysoimaan asioita. Sä ymmärrät, että okei, on olemassa tämmöisiä, termiä, tämmöisiä termejä, mitä käytetään, ja mä voin muodostaa tämmöisiä loogisia argumentteja, niin joo jos on se standardi, mikä pitää täyttää, niin en mä tiedä, ei, ei kai sitten mitään asiantuntijat tarvitse. Puhutaan ihan villisti, vaan kutsutaan mistä tahansa villistä alasta tyyppejä puhumaan mistä tahansa. Hän <coughs> vasta kuullut, että syksy on kova kysymään helvetin hankalia kysymyksiä oman alan seminaareissa. Mutta saa fyysikkana kutsua keskustelemaan, mutta saa, äh, niin ei, ei mutta saa, mutta saa kutsua keskustelemaan kulttuurista, vaan siinä samassa merättää kaikki. Joo. Siinä on se, että sut kutsutaan tosiaan vaan siinä tilanteessa, jos et sä ole poliittisesti liian vasemmalla. Jos sä poliittisesti hyvin oikealla, äärimmäisen oikealla tai vähän oikealla tai keskellä, niin sit se ei ole koskaan minkäännäköinen ongelma, koska liberaalissa demokratiassa me otetaan aina kaikki puhumaan kaikista mielipiteistä ihan sama missä kohtaa ne on. Tai siis niin. Mutta se on tietyllä tavalla vähän väsyttävää mun mielestä ja varsinkin kun siis esimerkiksi Kari Enqvist, niin kun mä kuuntelen oikein, tai nykyään kuuntelen, että aikaisemmin mä en kuunnellut, mutta mä jotenkin, oh, jotenkin orientoitunut kuuntelemaan aika usein tota, kulttuuri ykkösen tota, missä on vaihtuvia vieraita, ja sitä se on Kari Enqvist paikalla, mulla kukaan vaihtaa, että miksi sä oot tyylisesti fiilis sillä, että toki on se vähän muidenkin vieräinen kohdalla, mutta tota, tietenkin niissä tilanteissa, kun se oikeasti liittyy sit siihen ala, mihin hän on perustu, perehtynyt, niistä tuntuu tuntuu vaan, niin se tuntuu oikealta. Mutta muissa tuntuu vain, että mä käytän nyt tässä analyysikykyä antaa mahdollisimman latteen mielipiteen tästä asiasta X -tyylisesti muotoon. <coughs> Mutta toki toisaalta, jos mietin, niin kyllä, niin kuin, kyllä sille kulttuurikeskustelussa kyllä se nyt nauttii siitä, että jos siinä on kolme panelistia, niin että siellä on joku, joka on No, kun ei se voi sanoa, että se on kulttuuri ulkopuolella, koska se olisi oikeasti paljon virkistävämpää, jos siellä oikeasti olisi joku sellainen luonnontieteilijä, joka ei ole kulttuuripuolella, koska Kari kyllä sinällään on, ja sama itse asiassa suhteen, niin se olisi oikeasti paljon freisimpää, jos siellä olisi joku semmoinen, joka vaan, mitä vittu te sössötätte tyylisesti, se olisi oikeasti tämmöinen tyyppi. mä toivoisin, että olisi oikeasti sitten semmoinen kova luonnontieteilijä, joka ihmettelee, mitä humanistit sössöttää taas paneelissa. Se tuntuisi mun mielestä freisiltä mutta ei semmoinen, että joku, joka elää jollakin tavalla kulttuurielämässä antaa tosi latteita näkemyksiä asioista, niin ei, ei se oikein niin kun tunnu antavan kauheasti mun mielestä. Mutta tietenkin sitten, mikä Esku Valtaajali ja Kari ajaa, niitä asioita, on se, että ne on kyllä kuitenkin siis silleen ne esiintyjä, ne osaa puhua, niin tietenkin ne puhetaidot sitten kääntyy siinä semmoiseksi. Että kyllä mä ymmärrän siis, että niinku, et jos me nyt kumitetaan kaikki nämä asiat siitä, mitä osataan ja tällaista niinku tiedotaitotasolla, niin siitä irrotettuna niin on kuitenkin hyviä kommunikoimaan ja tota, puhumaan asioista. Että et, et toki siinä on se puoli. mutta joo. tämmönen, tämmönen perjantai-striimi. itse asiassa katsoa nopeasti vahviksi, mitä kommentteja täällä. Nyt on mielenkiintoinen aihe. Vähän hyviä kommentteja. Mielenkiintoinen aihe, tosi hieno juttu. Tuli tässä turvata tila itse video. ole ollut mitään jännää kommenteissa. Okei. Okay. Mä lopettelen striimiä.